yleisesittely, eli mitä täältä löytää, miten tätä käytetään, ja sitten otan muutaman semmoisen tiedonhakuesimerkin ihan tuohon, mikä liittyisi tuohon kirjaston asiakaspalveluun, eli semmoisia kysymyksiä, mitä minulle on tullut tuossa tiskissä, joista sitten olen hakenut tätä Finnasta vastauksen, ja sitten otan muutaman esimerkin sillä, että kuinka näitä Finnan sisältöjä voidaan sitten hyödyntää siinä meidän omassa verkkokirjastossamme. Eli täältä pystyy useammallakin tavalla tuomaan sitten sisältöjä sinne Areenaan. Ja sitten on näitä paikallisia näkymiä, niitä voidaan kanssa vilasta. Ja käydään katsomassa ihan semmoista tuotannossa olemaan, eli varmaan käytän esimerkkinä näitä Vaskin sivua. En ole vielä päättänyt, mitä käytän, mutta se on todennäköisin, kun se on tällä hetkellä ainut yleinen kirjasto, joka on tuotannossa. Ja Rutakonhan tilanne on semmoinen, että meillä on sitten se oma hallintaliittymä kautta näkymä siellä Finnan testipalvelimella, niin jos lopussa on sitten aikaa, niin käydään katsomassa sitäkin. Siellä pystyy sitten myöskin hakemaan, tai tällä hetkellä ei kovin hyvin pysty hakemaan, kun tuo Auroraan kiinni, mutta siellä pystyy ihan hakemaan aineistoja, tekemään varauksia, kirjautumaan sisälle kortilla, kunhan saadaan vaan toimimaan meidän kirjastojärjestelmää. Ja sitten Finnasta on myöskin toi API saatavilla. Se nyt ei varmaan meille tällä hetkellä ole hirveän ajankohtainen, mutta voin vilauttaa, että sitä hyödynnetään kyllä jo aika, tai ainakin jossakin, eli tänne Finta-palveluun on tullut nyt tätä Finnan sisältöä, joka haetaan sillä rajapintakutsuilla. Eli tuossa on tuo Iisalmi asiasana, niin sitten siinä on sitä kuvasisältöä, haetaan sitten siihen liittyvää kuvasisältöä Finnasta sitten. Eli se on sitten kanssa se kolmas komponentti. Ja se syy, miksi me tässä Finnassa ollaan, jos ei nyt kaikki sitä vielä tiedä, niin tähän Finnan kautta me saatiin se AVS-rajapinta, joka sitten on siinä meidän käytössä siinä meidän Ellipse-kirjautumisessa, eli meidän asiakastunnistaminen tapahtuu sillä samalla rajapinnalla, josta sitten Kansalliskirjasto hakee näitä meidän Finna-aineistoja. Ja tuossa edellisessä sektoritapaamisessa sain semmoisen tiedon, että Axial on nyt uudistamassa sitä Aurora rajapintaa, sen nimi muuttuu. Eli nyt se on Axial Web Service, niin Aurora Web Serviceksi, ja siitä poistuu tavallaan se semmoinen repositorivaihe, eli se aineistolinkki. Haetaan nyt suoraan sitten meidän aineistot, että kannassa siinä enää semmoista niin välivaihetta, niin kuin on vaikka tuossa Areenassa, eli semmoista niin omaa tietokantaa, johon sitten peilataan kirjastojärjestelmän sisältöä, ja siihen tuli jotain muitakin ominaisuuksia sitten uusia. Mutta edelleenkin se sitten on käytössä siinä meidän Ellipse-kirjautumisessa, se sama rajapinta. Ja tosiaan, jos teillä on jotain kysyttävää, haluatte kommentoida, niin mielellään tehkää niin, koska minä en halua tässä 2 tuntia puhua yksin. Ja vielä alkuun semmoinen, kun täällä on Iisalmen henkilökuntaa paikalla, niin tuosta mainitsin, että me tehtiin Petrin kanssa eilen uudistus tänne meidän digi.kirjasto.fi-kokoelmiin. Eli täällä on nyt tämmöinen kattokokoelma, kun Iisalmen kaupungin kirjasto, ja ne olemassa olevat kokoelmat sijoitettiin tämän alikokoelmiksi. Eli nyt pystyy sitten jakamaan kerralla nämä meidän kaikki digitoidut aineistot, kun mä antaa tämän pääkokoelman, eli tämän Iisalmen kaupunkikirjastokokoelman linkin, mutta ne 2 olemassa olevaa kokoelmaa on edelleen täällä sitten olemassa, ja niihin pääsee tämän pääkokoelman kautta sitten helposti. Taikka sitten löytyy tästä kokoelmat sivulta, tästä sitten tämän pääkokoelman alla, tässä on nämä suorat linkit. Ja tänne nyt ollaan sitten tosiaan digitoimassa. Tässä ollaan tämän käyttökatkon aikana jonkun verran saatu aikaan uusia kuvia tänne, ja näitä sitten voivat muutkin hyödyntää. Ja muille mainostan kyllä tätä palvelua, eli tämä on maksuton, helppokäyttöinen, ja täällä tavallaan se kynnys digitoida ei ole niin suuri kuin vaikka jossain niin arkistolaitoksen kautta Kansalliskirjaston palveluissa, eli täällä ne pystyy ihan tämmöisillä kotilaitteilla, kuluttajalaitteilla tekemään tätä sisältöä. Jos teillä vaan on siellä omissa kirjastoissa niin jotain kotiseutuaineistoja, joita te haluatte saada digitaaliseen muotoon, niin tämä on kyllä ainakin toistaiseksi hyvä, että tässä on hyvin pieni epävarmuus sen jatkorahoituksen kanssa, mutta me emme anna sen häiritä itseämme. Mutta iisalmelaisen toivon, että käytte katsomassa tätä ja muistatte mainostaa tätä asiakkaille. Ja sitä mukaan, kun tietenkin näitä sisältöjä tulee, niin näitä voisi esimerkiksi siellä Areenassa hyödyntää. No niin, aloitetaan sitten tätä Finnan läpikäymistä, eli tämä kansallinen
hakuliittymä löytyy tästä osoitteesta finna.fi. Onko täällä joku, joka ei ikinä käyttänyt Finnaa? On. Ei. Kyllä. Joo. On. Joo. Eli semmoisiakin löytyy vielä. Eikä tämähän on se tavallaan sen kansallisen digitaalisen kirjaston asiakasliittymä. Silloin kun mä itse suoritin tätä kirjastoalan täydennyskoulutusta 2010-2019, se oli ihan hirveä tohina, että on tuossa kansallinen digitaalinen kirjasto, josta sitten löytyy museot, arkistot ja kirjastot. Ja sitten hetken näytti siltä, että mitään ei tapahdu, mitään ei tule, mutta sitten lopulta sieltä tuli tämä Finna, eli tämä oliko se nyt 2012 sitten tuli ensimmäinen versio. Ja tämä tosiaan oikeastaan omasta mielestäni täyttää melkeinpä ne kaikki odotukset, joita silloin oli. Eli täällä pystyy hakemaan sitten useamman eri muistiorganisaation aineistoja saman hakuliittymän kautta. Ja se tietenkin tarkoittaa sitä, että niitä taustajärjestelmiä on aika paljon, eli on kirjastojen omia järjestelmiä, sitten on näitä arkistojen omia tietokantoja ja sitten on museoiden tietokantoja. Ja se vaikuttaa tähän koko systeemin useammalla eri tavalla. Yksi on se, että ne toiminnallisuudet riippuu hieman sitten sitä taustajärjestelmästä. Eli Aurora-kirjastoilla ja Voyager-kirjastoilla, jos ajatellaan, niin kirjastoja on tällä hetkellä hyvä tilanne, eli se rajapinta meidän kirjastojärjestelmän ja Finnan välillä on ihan kunnossa, eli asiakkaat pystyy käyttämään kaikkia niitä kirjastoja, suurinta osa toiminnoista, mitä ne pystyisi käyttämään Arenakin kautta. Kohdalla on vielä aika vaiheessa, mutta se menee eteenpäin, mutta sitten on näitä pienempiä Abilitaa, mikromarkkia, joilla sitten on se kehitystyö aika lailla vielä enemmän vaiheessa. Ja sitten kaikkia, meillä enää ei ole niitä Finmark-järjestelmiä, niin niistä sitä rajapintaa ei varmaan tulla koskaan tekemään, koska ne on poistuvia järjestelmiä. Mutta periaatteessa Finnassa siis ei ole pakko olla sen aineiston Mark 21 kirjastoaineisto, mutta käytännössä se tällä hetkellä kaikilla on. Ja se luetteloinnin taso, koska se sitten näkyy täällä valtakunnallisesti, kannattaa ne sitten pitää mielessä, kun niitä omia ratkaisuja tehdään, että sitten ne on semmoisia, että niitä voidaan ja kehdataan täällä esittää. Ja se Rutakon tilanne, jos ei mennä vielä ihan tähän kansallisen näkemään, niin meillä on testipalvelu. Eli mehän toimitettiin tässä muutama viikko sitten ne toimipistemappaukset, ja nyt Kansalliskirjasto tänne kansallisen näkymän testipalvelun ottanut käyttöön, eli ne ovat nyt sitten täällä meidän aineistot näkymissä. Tässä on tämä Rutakko-kirjastot, ja sitten kun avataan näitä toimipisteitä, niin nähdään, että siellä on ensinnäkin ne suomenkieliset, ja sitten kun me vaihdetaan kieltä vaikka tuohon svenskaan, niin siellä on sitten ne, mitä me sinne toimitettiin siinä Drive-taulukossa. Ja tämä on nyt niin pitkällä, että kyllä tämän viimeistään syksyyn mennessä meidän aineistojen pitäisi olla sitten haettavissa sen valtakunnallisen tai sen kansallisen näkymän kautta, ja ne näkyy siellä sitten. Jeps, eipä nyt tuosta testipuolesta enempää, vaan mennään sitten ihan tähän kansalliseen näkymään. Eli varmasti on aika lailla tuttu, jos ei jotain tämmöistä verkkokirjastoa käyttänyt. Eli meillä on täällä hakutoiminto, ihan tämä perushaku, ja sitten on tämä tarkennettu haku. Sitten täällä on muutamia tämmöisiä sisältötyyppisiä ohjesivuja. Ja sitten tuolla on tämmöinen kirjaudus sisään. Finnaan pystyy kirjautumaan usealla eri tavalla. Katsotaan kohta ne läpi, koska minä kirjaudun tänne kanssa, että voin sitten näyttää niitä asiakaskohtaisia toimintoja. Ja sitten tähän on laitettu tämmöinen oletushakusuorin tai tämmöinen valmis hakusuorin. Tämä on semmoinen ominaisuus, mitä aika harvat sitten käyttää sillä omalla paikallisella näkymällä. Että on tämmöisessä niin kuin kansallisessa näkymässä ehkä ihan perusteltu, mutta sitten ajattelee vaikka yleiseen kirjastojen kokoelmia, niin meillä esimerkiksi paikkoja ei ole meidän valikoimissa. Taikka taideteoksiakin nyt aika harvoin. Ja sitten noissa on vielä semmoisia, mennään siihen esineproblematiikkaan tuossa vähän myöhemmin. Ja sitten täällä on näitä syötteitä, tai tuo yksi syöte, eli Finnassa ei ole semmoista omaa julkaisujärjestelmää, mutta tänne silti pystytään tuomaan sisältöjä, esimerkiksi uutisia, taikka kirjavinkkejä, ja ne tapahtuu sitten niiden RSS-syötteiden kautta. Onhan kaikille selviä, mitä RSS-syötteet ovat?
Eli joo, oliko jollain? Ei, eli Sirpalla kuule oli kysymys, mutta joo, kuuletko sitä? Joo. Kysymä. Niin. Mä en kuulostamaan niin puhe, mutta pystykö suurentamaan tuota ruutua, kun vanhat ei näe? Sun pitää itse siellä omalla koneella suurentaa. Siellä pitäisi olla siinä Webex-ikkunassa semmoinen toiminto. Että mulla on niin tai otaisitkin mä tästä, mutta se ei auta niin paljon, kun sä suurentaisit siellä itse. Kun mulla on uusi vaihe, että minä olen aivan takana korvapukulolla. Joo. Nyt se suureni vähän. Mä suurensin, mutta se auttaa paljon paremmin, jos sä suurennat siellä omalla koneella sitä näyttöä. Okei, joo. Joo. Siinä pitäisi olla itse asiassa joku full screen moodi, jos en nyt ihan väärin muista siinä ikkunassa, mikä sulla näkyy, mutta mä pistin tätä pikkusen isommaksi, mutta mä saatan joutua pienentää sitä, tai ei sitten skaalaudu oikein tässä sivulla. Niin tosiaan se julkaisujärjestelmä, eli meillähän on tuossa Areenassa se Liferay, ja se on aika lailla integroitu siihen koko verkkokirjastoon, mutta täällä Finnassa mitään semmoista ei ole, vaan tänne sitten tuodaan ne sisällöt syötteiden avulla, ja katsotaan sitäkin tuolla lopussa sitten tarkemmin. Ja sitten täällä on näitä erilaisia laitettu tänne footeriin erilaisia linkkejä. Nämä tosiaan on kaikki sitten vapaasti muokattavissa, jos tekisi omaa näkymää, mutta tietenkään meitä valtakunnallista näkymää pystytä sitten muokkaamaan. Semmoinen tosin uudistus olisi tulossa tänne jossain vaiheessa, että sitten kun olemme mukana, niin Kansalliskirjasto tarjoaa sitten organisaatioille mahdollista tehdä sellaista lyhyttä esittelysivua, josta olisi kerrottu vaikka sitä kimpasta tai sitten sitä museosta tai arkistosta. Mutta se on ihan semmoinen todella kevyt sivu, joka tarvitsee tehdä vain kerran, eikä sitten oikeastaan koskea siihen enää sen jälkeen jotkut yhteystiedot tai vastaavat. Mutta aloitetaan nyt ihan sillä, että minä kirjaudun tänne Finnaan sisään. Tämä ei ole mitenkään pakollista. Suurin osa toiminnoista toimii tai on käytössä ilmankin sitä ainakin nuo hakutoiminnot, mutta sitten tässä on semmoinen muutama pluspointti sitten, joka toi kirjautuminen tuo verrattuna sitten, että käyttäisi vaikka sitten sen organisaation omaa hakuliittymää. Ajatellaan vaikka noita arkistoaineistoja, käyttäisi Vakkaa, niin sitten puuttuu aika lailla paljon niitä toimintoja, joita tämä Finna tarjoaa, kun sinne on kirjautunut. Ja miten tänne kirjaudutaan? Niin yleisin ja suositeltava tapa on tämä kirjastokorttikirjautuminen, mutta se tietenkin tarkoittaa sitä, että Finna pitää olla tuotannossa, eli meidän pitää olla mukana täällä kansallisessa näkymässä, ja me ei nyt valitettavasti vielä olla, eli täällä yleisistä on vain tuo Vaski-kirjastot. Mutta sitten kun rutakko on saatu tänne tuotantoon, niin meidän kortilla pystyy kirjautumaan sitten myöskin tänne kansalliseen näkymään, eikä oikeastaan minnekään muualle, koska me ei julkaista testinäkymää pistää tuotantoon. Sitten opiskelijoilla on tämä Haka-kirjautuminen, eli sillä opiskelijatunnuksella, jolla kirjoitetaan sinne verkkoonkin. Ja se vaatii sitä sitten, että se linkkaa sen kirjastokortin, jonka on sanonut sitä vaikka sitä yliopiston kirjastosta. Ja sen jälkeen pystyy käyttämään niitä uusintoja, varausten tekoa. Ja sitten on tämä Mozilla, jota minä nyt tässä käytän, eli tämä on vähän niin kuin semmoinen Areena-tunnus, eli voi tehdä semmoisen tunnari, jolla pääsee niitä osatoimintoja käyttämään, mutta sitten se korttilinkitys uupuu, eli sitten esimerkiksi se aineiston varaaminen, uusiminen ei ole mahdollista, mutta mulla nyt ei ole muuta käytössä, niin mä menen tuonne sisälle tällä Mozillalla. Muutenko mä salasanaa? En muista, pitää luntata se. Noin, nyt kun mä teen noita hakuja, niin mä pystyn sitten demoon, niin tehdään niitä kaikkia toimintoja. Eli se on sitten siinä mielessä helpompaa. Ja kun lähdetään tätä hakemaan, niin tietenkin kannattaa ensin katsoa, että mitä täällä on haettavissa. Ja tässä on tämmöinen linkki, että kenen aineisto on finna.fi, niin täältä saa ihan hyvän luettelon niistä. Eli ne on ryhmitelty arkistoihin, kirjastoihin ja museoihin.
Ja niitä on jopa yllättävän paljonkin ja on todella semmoisia isoja organisaatioita. Esimerkiksi täällä on nämä maakunta-arkistojen kautta kansallisarkistojen kokoelmat haettavissa. Ja tämä on huomattavasti asiakasystävällisempi tapa hakea niitä kuin se Vakka. Kirjastot on lähinnä näitä oppilaitoksia, eli ammattikorkeakouluja ja sitten yliopistokirjastoja ja sitten täällä on tämä Vaski. Mutta kun me saadaan omamme, niin me ollaan sitten tavallaan toinen yleinen kirjastokimppa, tai jos ei nyt ihan toinen, niin hyvinkin ensimmäisiä yleisiä kirjastokimppoja, jotka tänne liittyy. Eli jonossa ainakin se, mitä nyt olen oikein ymmärtänyt, on myöskin Pigi-kirjastot, niin en tiedä sitten, onko kansalliskirjasto priorisoinut ne meitä ennen tähän valtakunnalliseen näkymään, mutta luulisin kuitenkin, että syksyyn mennessä ollaan täällä. Ja sitten on nämä museot kanssa sitten haettavissa. Esimerkiksi täällä on tämä Nurmeksen museo, joka itselleni aika tutuksi tuli silloin, kun siellä asuin. Se oli siinä kirjaston alakerrassa. Ja oliko toi sähkömuseo Elektra, taisi olla jopa Hämeenlinnassa, ainakin joskus se on ollut siellä, mutta näette sisäaineistot ovat haettavissa täällä Finnan kautta. Ja tuossa kun näette tuossa nimenperässä on toi suurennuslasi, niin ainakin nellikäyttäjille pitäisi olla tuttua, mitä se tekee. Eli me voidaan tuosta jo asettaa semmoinen organisaatiorajaus päälle, eli haettaisiin tavallaan niin kuin vain yhdestä kokoelmasta, tai yhden organisaation kokoelmasta. Eli saadaan tavallaan semmoinen köyhän miehen paikallisnäkymä siitä sitten, että ne rajautuu ne muut organisaatiot pois. Eli jos me otettaisiin vaikka toi Hämeenlinnan maakunta-arkisto ja haluttaisiin hakea vain sen aineistoja, klikataan tuosta suurennuslasissa ja päästään silloin tekemään tai se tekeekin oikeastaan automaattisesti jo sen haun. Ja se on sitten täällä organisaatioksi laitettu Hämeenlinnan maakunta-arkisto. Ja silloin ne haut kohdistuvat vain niihin aineistoihin, joiden kotiyksikkö toi Hämeenlinnan maakunta-arkisto on. Eli tosiaan tätä kannattaa vilkaista, etenkin silloin, jos asiakas tulee kysymään jotakin arkistoihin, museoihin liittyvää tietoa, niin että löytyykö se sitten tätä Finnasta, jos ei ulkoa muista. Ja täällä on myöskin tuo Itä-Suomen yliopisto ja Savonia ammattikorkeakoulu. Ja koska tässä Finnassa on aika helppo tehdä niitä semmoisia monihakuliittymiä, niin mä itse asiassa epäilen, että jossain vaiheessa kun hävisi se Pohjois-Savon Nelli, niin Kuopion kaupunkikirjasto tekee sitten semmoisen niin Pohjois-Savon Finna-liittymä, jossa sitten on tämän alueen eri kirjastoja niputettu saman hakuliittymän alle. Se tosi vaatii sitä, että Kuopio itsekin liittyy tähän Finnaan ja niillä on sitten se aikataulutus hieman epämääräisempi kuin meillä, että ne ovat varmasti kiinnostuneita, mutta millä ajalla, niin sitä en sitten osaa sanoa. Mutta toki mekin semmoinen voitaisiin tehdä, koska nämä kaikki tietokannat ovat sitten avoimia meille sen meidän paikallisen hallintaliittymän kautta, että me voidaan pistää sinne haettavaksi mikä tahansa näistä. Se on erittäin helppoa. Ainut rajoite on siinä, että jos on niitä lisensoituja maksullisia aineistoja, esimerkiksi on noilla ammattikorkeakoulujen yliopistokirjastoilla jotain EPSKoja ynnä muita, mistä saa niitä koko tekstiaineistoja, niin niihin ei sitten pääse käsiksi muuta kuin sitten kirjautumalla sen laitoksen tunnareilla sinne Finnaan. Mutta ne itse ne tietokannat ovat sitten, tai niiden viitetiedot ovat sitten avoimia kaikille. Mutta tämä siis ei sillä lailla auta siinä tilanteessa, että joku ei-opiskelija kysymään, että pääsenkö tätä teidän kautta ne johonkin vaikka ammattikorkeakoulun EPSKoon tai tollaisiin, niin se ei onnistu tämän Finnakan kautta, eikä se onnistunut myöskään sen Nellin kautta, että siinä pitää olla sitten se käyttäjätunnus sinne oppilaitokseen. Joo. Ja sitten näitä hakutapoja, niin kuin sanoin, on 2. Eli pikahaku, tai mikä perushaku tämä nyt onkaan. Ja sitten on tuo tarkennettu haku. Ja Finnassa toimii vähän samalla lailla se pikahaku kuin tuossa Arenassa, eli sillä on semmoinen automaattitaidennus, mutta se ei tässä toimi niin hyvin, tai sanotaan, että se toimii eri lailla, että tässä se on paljon niin kuin semmoinen tarkempi. Eli sitä hakulausetta pitää kirjoittaa pitemmälle ennen kuin se antaa semmoisen
oikean hakuvihjeen. Eli tähän voidaan kirjoittaa ihan mitä tahansa. Lähdetään nyt vaikka hakemaan. Ja se antaa sitten noita täydennyksiä. Mutta mun pitää kirjoittaa ihan toi oneiron, että mä saan sitten sen, mitä minä olen hakemassa. Ja sitten voidaan tästä laittaa sitten näitä rajauksia sille haulle. Eli se antaa näitä ehdotuksia ja sitten näitä kohdistuksia. Eli voidaan tuosta valita aineistolaji. Sitten voidaan hakea sitä otsikoista, eli nimekkeistä, tekijätiedoista, aiheista eli asiasanoista. Ja sitten toi fraasihaku, eli täsmähaku. Sekin on mahdollinen. Mutta jos me tiedetään, että me ollaan hakemassa sitä oneiron kirjaa, niin tostapa sitten vaan lähdetään liikkeelle. Ja se antaa tämän hakutulossivun sitten. Ja sinne on nyt laitettu valmiiksi tämä rajaus, eli silloin se kirja, aineistotyyppi tuossa noin. Jos sen haluaa pois, samalla lailla kuin Areenassa, voidaan sitten laajentaa, että tulee sitten näitä muitakin tietoja. Mutta laitetaan nyt toistaiseksi tuo kirja päälle, niin pysyy vähän rajallisempana tämä hakutulosten joukko. Ja sitten katsotaan tätä sivua, niitä on aika lailla samanlainen kuin on se Areena hakutulossivu. Eli meillä on se teoslista, jossa nyt tällä hetkellä vain yksi kappale. Ja sitten on näitä fasetteja, joilla sitten voidaan sitä hakua rajata kautta laajentaa. Ja ne on tämän organisaation itsensä valitsemia tai valittavissa, ja Kansalliskirjastohan tietenkin vastaa tästä kansallisesta näkymästä, niin ne on sitten valinneet tietyt fasetit tänne. Joko sitten näkymään, tässä näkyy vasemmalle puolelle, mutta se voi myöskin sijoittaa tänne oikealle puolelle sitä näyttöä. Ja tässä on sitten se hakutulos, ja tästä pääsee siihen korttinäyttöön, mutta tässä on myöskin ne saatavuustiedot, tai voidaan tästä tulossivulta valita se kirjastorajaus. Eli Finnassa on käytössä niin sanottu deduplikointi, eli jokaisen kirjaston teoksi tai tuosta kortista ei tehdä omaa elementtiä tähän hakutuloslistaan, vaan ne on yhdistetty sitten kaikki tähän saman yhden luettelokortin alle, ja sitten se organisaatio näkyy, missä sitä on, niin se on sitten tämmöisessä alasvalikossa tässä. No voidaan sitten valita, jos me ollaan Vaski-kirjastojen asiakkaita, niin ottaa sen tuosta noin ja saadaan tuohon jo sitten semmoinen tiivistelmä siitä saatavuudesta sitten. Tai sitten jos oltaisiin vaikka tuolla Helka-kirjaston asiakkaita, niin tuossa noin. Mutta toki ne tarkemmat tiedot sitten löytyy täältä korttinäytöstä. Jollain on mikrofoni auki ja huokailee, voitko laittaa kiinni? Noin. Eli tässä sitten on se korttinäyttö, ja tämäkin on nyt varmaan kaikille Areenan käyttäjille suhteellisen tutun näköinen. Eli erona vaan se, että näitä kirjastoja on paljon, niin se pitää tuosta alasvetovarikosta valita se oma organisaatio tai se, mistä ollaan hakemassa sitä. Ja tässä on sitten se saatavuus koko kimpan tasolla, eli Rutakalla on sitten tästä Iisalmet, Keitele, Kiuruvesi ja niin edelleen listattuna sitten tässä saatavuustiedossa. Eli kirjastoaineiston hakeminen on aika lailla varmaan itsestään selvää. Eli hakutulokset ja korttinäyttö. Ja sitten kun on niitä kirjastokohtaisia toimintoja, tai niitä asiakaskohtaisia toimintoja on kirjautunut kortilla, pystyy tekemään sitä. Mutta mä en nyt näitä perustoimintoja mä näytän tuossa muissa hauissa, niin en liikaa aikaa, mutta voisin nyt kuitenkin, että jokainen osaa tätä sitten kirjastojen aineistoa. Ja sitten kun Rutakko on täällä näkyvillä, niin osaa myöskin tätä kautta sitten hakea niitä meidän aineistoja, jos jossain vaiheessa tarvetta. Mutta katsotaan nyt niitä erityistapauksia, joihin mä oon itse törmännyt tässä asiakaspalvelussa muutaman kerran. Eli se yleisin on se arkistoaineiston haku, jota sukututkijat ja muut tulevat kyselemään, että mistä löytyy, onko teillä sitä arkistoa, miten saa sitä. Ja nykyään se tilanne on se, että niitä aika harvoin sitten tarvitsee enää kaukolainalla tilata niitä suositumpia aineistoja, koska arkistolaitos on mikrofilmannut sinne digiarkistoon aika paljon esimerkiksi niitä kirkon kirjoja ja muita, ja ne on sitten käytettävissä ihan
tai se linkki löytyy sitten tätä Finna-tietuesta ja voi niin saman tien antaa sen tiedon asiakkaalle tai sen näyttää, mistä se löytyy. Ja monet asiakkaat, jotka eivät sitä ole tienneet, on itse asiassa aika tyytyväisiä sitten, että se on sitten tätä kautta saatavilla, ei tarvitse tästä kallista kaukolainapyyntöä. Ja tehdään nyt joku arkistoaineistohaku ja katsotaan vähän sitten taas noita toimintoja, mikä tässä Finnassa on etuna siihen Vakkaan verrattuna. Onko täällä muuten sellaisia, oletteko Vakkaa käyttäneet koskaan, joutuneet käyttämään? Joskus se tosi hankala, en tahtonut tajuta sitä mitään. Nimenomaan, että tämä Finna on sen takia, että niin asiakasystävällisempi ja niin tehty sillä niin asiakasliittymäksi. Että Vakka on tavallaan niin henkilökunnan työkalu, vaikka siitäkin on sellainen verkkoversio, joka on niin vielä se on niin käyttäjäystävällinen niin se varsinainen työpöytäversio, mutta tosiaan, että suosittelen, jos sieltä tulee asiakkaat kysymään arkistoaineistoa, nimenomaan kansallisarkisto ja sitten noiden parin muun, jotka tässä on, että näytätte sen aineistoa nimenomaan tämän Finnan kautta. Ja sitten siinä Vakassa on se, että vaikka siihen tavallaan Finna hakee sen tiedon sitä Vakasta, niin se Vakka on joissain tapauksissa erittäin hidas, ja sillä se perushaku toimii äärettömän hitaasti, koska se on tavallaan semmoinen, niin se hakee kaikista kentistä ja niitä kenttiä siinä arkistoaineistossa on huomattava määrä, niin se haku junnaa, että tässä Finnassa tuntuu toimivan nopeammin. Tuomo. Joo. Tuomo. Onko siinä siis niin vaikka jonkun Mikkelin maakunta-arkistonkin aineisto? Kyllä. Eli mennään vielä katsomaan ne arkistot, koska ne on ne melkeinpä tärkeimmät, mitä sitä niin asiakaspalvelussa tarvitsee. Eli täällä on maakunta-arkisto ja kansallisarkisto. Eli Mikkelin maakunta-arkisto tuossa noin. Se on varmaan se meidän alueen. Ja sitten on se noin kansallisarkiston kokoelmat muutenkin. Ja Oulu on toinen sitten se tärkeä. Ja Hämeenlinna on se, mikä on itselleni tutuin, mutta tosiaan, että suurin osahan niistä on niistä arkistoaineistosta, mitä meille tulee, niin on näitä kansallisarkistoaineistoja. Sitten täällä on näitä yhteiskuntatieteellistä arkistoista löytyy tutkimusdataa, jota voi sitten hyödyntää. Sitten tuossa on toi Svenska Litteratursällskapet ja työväenarkisto. Ja siinä ei näyttää ollakin, mutta toivottavasti jossain vaiheessa tulee sitten lisää sitten näitä erilaisia, vaikka sitten se kansallinen audiovisuaalinen arkisto jossain vaiheessa saisi sen oman tietokantansa tänne. Ja niitä on kyllä, taikka sitten se ELKA, se elinkeinoelämän keskusarkisto, että se vaatii vain sen rajapintayhteyden sitten tänne Finnaan, ja sitten se on haettavissa. Mutta nyt haetaan joku arkisto, joka vähän sitä tapaa, jolla se tieto on täällä Finnassa esitetty, että minä haen nyt vaikka jonkun, että haen vaikka tuon Hämeenlinnan Tyttölyseon arkiston. Eli tässä nyt nähdään, että se antaa näitä hakuvihjeitä, ja jos se löytyy, ok, mutta silloin kun haetaan arkistoa ja haetaan sitä arkiston muodostaja, niin se on aina silloin se tekijähaku. Eli tämä on niin tavallaan se tekijä, arkiston muodostaja. Mutta se voi olla sitten siellä asiasanana, mutta kannattaa muistaa se, että näin kansallisarkiston aineistot, ainakaan silloin kun minä olin siellä maakunta-arkistossa töissä, niin ne ei ollut asiasanat läheskään sillä tasolla kuin kirjastoaineistot. Siellä varmaan asiasanoja oli semmoista, olisi nyt jossain 25% ylipäätään ollut joku asiasana ja sitten valtaosassa ei ollut mitään. Mutta en tiedä, kuinka se tilanne on kehittynyt, koska sittenhän tietenkin nämä verkkohaut eivät toimi, jos se asiasanatus ei ole kehittynyt, mutta silloin kun minä olin, niin oli ihan turha kuvitella hakevansa millään asiasanalla. Ja oikeastaan saattoi olla joskus turha hakea sillä arkiston nimelläkin, vaan se oli sitten oikeastaan niin tiedettävä ihan, että mitä siellä oli ja missä. Se teki sitä hankalaa, mutta luulisin, että tilanne on parantunut, koska sitä on jo pitkä aika, kun mä siellä ollut. Ja nämä hakuliittymät, joita nyt sillä asiakkaalle markkinoidaan, että hakevat itse, niin vaativat sen, että ne kuvailutiedot on tietenkin sillä tasolla, että ne löytyy täältä. Mutta haetaan nyt tähän meillä Tyttölyseo, haetaan ihan tuolla haulla, eikä teillä tästä mitään rajausta. Ja se antoi nyt tämän tulossivun, ja siellä näkyy, että siellä on kirja- ja arkistoyksiköitä. Silloin kun me lähdetään sitä arkistohakua tekemään ja halutaan päästä sinne arkiston muodostajatasolla, niin ne on täällä asiakirja, tai aineistotyyppi kautta asiakirjarajauksen
alla sitten. Ja tämä on ihan noudattaa sitä tavallaan sitä arkistoaineiston järjestyslogiikkaa, eli meillä on arkisto, sitten siellä on arkiston sisällä, tai arkisto kautta arkiston muodostaja, sitten sen arkiston sisällä on niitä erilaisia sarjoja, ja sitten niiden sarjojen sisällä on sitten niitä arkistoyksiköitä, eli sitten niitä ihan niitä, tai sanotaan, että arkistoyksiköitäkin alla on vielä säilytysyksiköitä, mutta täältä löytää sitten sen tavallaan sen, sitten joko ihan sen digitoidun aineiston tai sitten sen tiedon sitten sitä säilytysyksiköstä, joka sitten voidaan tilata sen kaukopalvelupyynnön kautta. Eli siinä on ihan se signumi sitten, millä se löytyy sitten sieltä arkiston magasiineista. Mutta lähdetään nyt ihan liikkeelle tästä ylätasosta, eli otetaan sitten se arkiston muodosta, ja niin saadaan se Hämeenlinnan tyttö, eli se on arkisto. Ja se tulossivu näyttää tältä, ja tietenkin jos niitä olisi useampia ton nimisiä arkiston muodostajia, niin sitten kokeillaan sitä Hämeenlinnan, mutta sitä onko sitä, tai no ei mennä siihen, se sekoittaa, mutta esimerkiksi Hämeen lääninhallituksella oli oliko se nyt 2 vai 3 semmoista, tai se oli 3 semmoista vaihetta, että sillä oli niin 3 eri arkiston muodosta, kun sen nimi ja toimipaikka oli vaihtunut, mutta se on semmoista nippelitietoa, että sitä nyt tähän ota sitten esille. Mutta tästä me saadaan jo, tai päästään sinne korttinäytölle, mutta jos ollaan katsoa sitä arkiston rakennetta, eli sitä ABC-kaavan mukaista järjestystä, niin se näkee itse asiassa tuosta linkistä. Eli se on tässä sitten, joku tunkee. Joo. Joo, eli tuosta se jo näkee, ja sitten voidaan avata niitä sarjoja, ja sieltä sitten on ne arkistoyksiköt. Mutta yleensä kannattaa mennä ihan tänne korttinäytölle. Ja tässä on sitten 2 välilehteä, jossa ensimmäisenä on kokoelman sisältö aakkosjärjestyksessä. Yleensä se kuitenkin kannattaa sitten mennä ihan tuohon arkistorakenteen mukaiseen kaavaan. Ja tämä on sitten ABC-kaavan mukaan, eli diaarit, luettelot, pöytäkirjat ja niin edelleen. Ja tämä on sen luulisin, että tämä on sellainen arkisto, jossa aineistoa digitoidu, voidaan kyllä käydä kohta katsomassa, onko niin, mutta sitten täältä ei sitten ole sitä pääsyä sinne digiarkistoon, mutta katsotaan ihan loppuun saakka, eli suljetaanpa toi näyttö ja otetaan se uudestaan. Me mennään itse asiassa tätä kautta. Sori, söhläsin itsekin. Eli jos me oltaisiin kiinnostunut vaikka tästä tyttelyä, se on näistä oppilasluetteloista. Meidän pitää se ensin paikallistaa, eli ne on tuossa B-sarjassa silloin ne kaikki luettelot. Ja sitten se on tuohon, niin sitten laitettu tuohon sitten se tavallaan se BK, eli oppilasluettelot, eli B-sarjan K-sarjassa. Ja sitten tuosta saadaan sitten ne näkyville ne arkistoyksiköt. Ja siinä on vain yksi arkistoyksikkö, joka voidaan tuosta avata. Ja siinä tosiaan ei ole nyt sitä digiarkistolinkkiä, että me saadaan vaan sitten ne sijaintitiedot, eli se on tuossa BK. Eikä siinä näytä olevan mitään muuta kuin tämä yksi kansio sitten. Ja se on sitten tuolla Hämeenlinnan maakunta-arkistossa. Se on arkistoyksikkö. Tai tuosta nyt ei ole ihan täysin voi päätellä, että onko se näistä useampi säilytysyksikkö, mutta tämä Finna ei sitten sitä kuitenkaan tiedä, jos on, koska sitä ei ole luetteloitu tuohon. Se on luetteloitu vain tuolla tasolla. Mutta luulisin, että siellä on vain yksi. Katsotaan, onko tuolla joku semmoinen, jossa sitten olisi useampi. Tossa. Eli tuossa se tunniste, siinä on oppilasmatrikkelit 2479. Eli tämä on sitten se tieto, joka asiakas tarvitsee, kun sitten tekee sitä kaukopalvelupyyntöä, eli tuolla se sitten löytyy, jos haluaa sen tilata itselleen. Eikä tämä nyt ei ole sitten mikrofilmattukaan varmaan, eli se olisi ihan semmoinen arkistokotelo sitten, joka tulisi tänne, ja siellä olisi sitten ne asiakirjat sisällä. Taikka sitten tietenkin, että voi tehdä sen tilauspyynnön sieltä
arkistolaitoksen sieltä, onko se nyt Astia se sähköinen asiakastilausjärjestelmä, niin sitten tilata ja mennä sitten kipittää sinne arkistoon paikan päälle. Se on siellä sitten odottamassa sitä asiakasta. Onko tästä kysyttävää sitä arkistoaineistosta? Katsotaan vielä yksi esimerkki, että saadaan niitä digiarkistolinkkejä. Koska ne on semmoisia, joita niin on kiva asiakkaalle suositella, että se saa samalla sen tiedon sitten itselleen käyttää. Mutta kaukopalvelussa tosiaan ne, jotka näitä arkistopyyntöjä joutuu tekemään, suosittelen, että käytät tätä ettekä vakkaa. Ja se, miksi esimerkiksi sitä kannattaa tehdä ja suositella asiakkaalle, että esimerkiksi katsotaan näitä lisätoimintoja, niin esimerkiksi tämä lisää suosikkeihin. Niin kun tekee vaikka jotain sukututkimusta, niin voi sitten koota näitä arkistoja omaksi listakseen. Eli kun klikkaan tuosta lisää suosikkeihin, niin mä voisin tehdä tänne sitten sukututkimus. Ja sitten sukututkimusprojektissa käytettäviä. Ja laitan se vielä julkiseksi, niin mä voin jakaa sitä. Mä näytän ton kanssa kohta, kun menen tuonne asiakastoimintoihin, miten se toimii. Mutta tällaisia toimintoja vakassa ei ole, taikka näitä lähetä sähköpostilla. Sitten jos tekee viiteet lähdeluetteloita, niin tuosta löytyy sitten näitä erilaisia merkintätapoja saa tuosta valmiiksi. Ja sitten tästä on, jos käyttää jotain viitteiden hallintaohjelmaa yleisessä kirjastossa, sitä nyt ei hirveästi ole käytössä asiakkailla, mutta sitten saattaa noissa akateemisissa ympäröissä olla, niin tästä sen pystyy saamaan sen tietoa ja viemään sitten sinne vaikka tuohon RefWorksiin. Tulostus, ja sitten tuossa on vielä tuo QR-koodi, jos sitä haluaa jakaa sillä kautta, niin saa sen linkin siihen arkistoon, tai tähän korttinäyttöön. Mutta katsotaan nyt, että semmoinen arkisto, missä olisi ihan pääsisi sinne digiarkistoon. Tämä oli vähän huono esimerkki, mutta tämä on nyt ensimmäinen, jonka mä muistin. Mutta sitten näytyy joku seurakunta. Otetaan vaikka toi Hauhon. Joo. Ja tässä taas voidaan, kun tiedetään, että tuo asiakirjarajaus vielä suoraan arkistoihin, voidaan laittaa se tuosta toki päälle, mutta sitten toinen vaihtoehto hakea tekijällä. Ja ehkä tuolla otsikolla Finnassa on sitten katkaisumerkki, se on tämä tähti. Että sillä lailla sitten voidaan laajentaa sitä hakua. Mutta mä haen nyt tuossa asiakirjan, niin varmasti saadaan sitten se. Ja sitten voidaan mennä tuossa taas, näkyy se arkistotaso, arkiston muodostaja, sarjat, yksiköt. Ja tuossa näkyy, että se on näköinen digitoitujakin, ne on merkittävä vielä erikseen. Eli voidaan lähteä metsästämään niitä sitten tästä näin. Eli meillä on nyt tuossa se hakutulos. Otetaan siitä se korttinäyttö. Sitten se arkistorakenne. Sitten tässä on nämä väestörekisteritiedot. Niitä on useammassakin sarjassa. Eli meitä nyt yleensä, mitä ne hakevat, niin ne on vaikka nämä syntyneiden kastettujen luettelot. Tuosta voidaan aukaista. Ja tässä on sitten ne sarjat. Eli tuosta 1692 tuonne 1865. Arkistolaitoksella oli se, oliko se nyt 150 vuotta uudempia, niin ei pysty ulkopuolisesta verkosta käyttämään, vaan pitää olla siellä arkistolaitoksen omassa verkossa. Se oli se tietosuojavaltuutettu ärähti silloin, kun ne avasi tämän digiarkiston, että silloin ne taisi olla vielä, jos nyt ihan väärin muista, niin ihan kaikkien katseltavissa, mutta niiden piti sitten muuttaa sitä vuosirajausta niin, että jos halusi niitä 150 vuotta uudempia, vai oliko se nyt 125 vuotta, niin sitten pitää olla siellä arkistolaitoksen verkossa. Ja se tarkoittaa sitä, että sä niin haet sieltä sen, tai rekisteröit sinne niin asiakkaaksi, teet sen ihan sen virallisen pyydön. Silloin se toimi paperilla, kun minä olin siellä töissä, mutta nyt kun se varmaan on ihan sähköinen prosessi. Ja sitten siellä menet työasemalle ja sitten avaat sen siellä sen digiarkiston tietoen. Mutta otetaan nyt tuosta joku tämmöinen vanhempi, mistä varmasti päästään. Ja nyt tässä se syntyneiden kastettujen luetteloita, ja tuossa on se vuosirajaus. Ja sitten tuossa on se jaksottain, eli nämä on niitä jaksoja sitten sieltä digiarkistosta. Eli nämä on niitä digitoituja sivuja. Jos lähdetään tuosta alusta,
Niin siinä se tästä tuli tämä Finnan ärsyttävä ominaisuus, eli se avaa sen samalle sivulle. Ja se kannattaa aina avata uuteen välilehteen, koska jos näitä selailee paljon ja haluaa sitten takaisin tuonne Finnaan, niin sinne joutuu sitten takaisin nappia laittamaan aika monta kertaa. Eli nämä on sitten näitä digitoituja Kansallisarkiston aineistoja. Eli tässä on tämä oma digiarkiston käyttöliittymä. Siihen nyt en mene enempiä, mutta siihen kannattaa tutustua, jos tätä sukututkimusasiakaskuntaa on sellaisia. Tiisaamassa niitä silloin tällöin käy, ja Sinikka voi varmaan vahvistaa, että tulee näitä pyyntöjä jonkun verran kuitenkin. Onko näin? Olenko ihan täysin väärässä? Joo, tulee, mutta huomattavasti vähemmän kuin muina vuosina mun mielestä. Ehkä asiakkaat on itse löytäneet niitä, jotka on valmiiksi netissä saatavana. Joo, et luulen, että se on vähentynyt se korttien ja filmien tilaaminen tosi paljon. Joo, mutta jonkun verran niitä tuossa kysytään. Joo, kyllä, joo. Et se kannattaa ainakin tietää, että se on sitten, se Finna on nykyään se oikea väylä. Ja se voi niin näyttää asiakkaallekin siinä nimessä, että se hakuliittymä on tämä. Ja täältä löytää kaikki parhaiten. Se vakka tosiaan on niin hankala käyttöinen ja hidas ja sekava, niin Finnassa se sitten toimii paremmin. Ja käydään muuten katsomassa tuosta, mennään sitten takaisin hakutuloksiin. Katsotaan vähän mennään tuonne vielä. Joo, että tuosta näkyy nyt se tyypillinen arkistoluettelo, niin tässä ei siellä mitään asiasanoja. Että siellä on arkiston muodostaja, joka on sitten tekijä, ja siinä se on. Että asiasanoilla niitä on vähän turhaa hakea. Joissain saattaa olla, mutta tässä esimerkiksi ei ole. Että se pitää oikeastaan sitten tietää se arkiston muodostaja. Että siinä voi sitä katkaisua käyttää siinä Finnhaussa. Ja se sitten auttaa. Ja sitten muistaa, että se aineistotyyppi on se asiakirja. Sillä se löytyy. Ja sitten se linkki digiarkisto, jos se on, niin se on siellä sitten siellä korttinäytöllä. Ja silloin mennään tietenkin Finnan ulkopuoliseen palveluun, mutta Finnassa on se linkki ja se sitten pitää sisällään se tiedon. Ja tosiaan niitä arkistoja, kun on kirjautunut, niin voi lisätä sinne suosikkilistoon. Ja ne suosikkilistat on sitten asiakastiedoissa, joita mä kohta käyn vilkaisemassa. Mutta katsotaan ensin näitä kuvahakuja, miten ne sitten täällä toimii. Eli kuviahan täällä on, muistaakseni semmoinen, oliko 200 000 ja enemmänkin. Ja itse asiassa sitten niiden kuvien lisäksi on näitä esineitä, ja ne esineetkin ovat käytännössä kuvatiedostoja. Eli eihän täällä tietenkään mitään esimerkiksi 3D-tulostimen ohjeita ole, vaan sitten ne vaikka jostain patsaasta, niin se on sitten kuvatiedosto myöskin. Ja tästä nyt on käyty jonkun verran polemiikkia, että mitä toi Finna kuvahaku ylipäätään toimii. Ja tässä nyt oli tämmöinen, mikä oli siinä erillisessä sektoritapaamisessa semmoinen esitys, että kaikki ei välttämättä ymmärrä sitä, että se kuvakäsite, tai se on hajonnut tänne niin moneksi eri aineistotyypiksi, että sitten saattaa jäädä niitä kuvia sellaisia nimenomaan, mitä tarvitsisi, niin sehän on ulkopuolella, jos käyttää niitä rajauksia. Esimerkiksi tässä on toi Sampo, jos etsii sillä kuvia, voin itse asiassa näyttääkin sen. Ja on kiinnostunut nimenomaan sitä Kalevalan Sammosta. Ja sitten laitetaan tuosta nyt ei saa kuvarajasta, kun se ei ole yleisin, niin laitetaan tuosta Sampo. Ja kuva. Niin meillä on tällainen jäänmurtajia, vakuutusyhtiötä, kampaamoa, kaikkea muuta kuin sitä Sampoa, mitä me etsitään. Mutta sitten kun me otetaan toi rajaus pois ja laitetaankin toi esine. Sekä nyt ei vielä ihan toiminut niin kuin oletin, mutta otetaan sitä esineestä. Katsotaankin toi muu, sori. Niin taideteos, se oli se oikein, että meni itsekin vähän sekaisin taas. Eli se onkin nimenomaan taideteos. Otetaan noita pois, noita rajauksia. Ja nyt meillä on se taideteos. Niin hyvällä säkällä meillä
on täällä sitä, mitä etsitään. Eli se on silloin esine, eikö taideteos. Ja kuvahaku tätä ei ole löytänyt, koska tämän aineistotyyppi on maalaus, eikä sitten valokuva. Eli kannattaa aina, kun sitä kuvahakua tekee, varsinkin jos me haetaan niihin omiin tarkoituksiin, niin miettiä sitä, että löytyisikö se tietysti jollain toisellakin aineistotyypillä. Jos me tehdään vaikka joku Kalevala-aiheinen näyttely sinne Kalevalan päivän kunniaksi, halutaan joku tämmöinen Kalevala-aiheinen maalaus, ja nimenomaan hakee se Finnasta, niin sitten se löytyykin sillä sitten sen aineistorajauksella taideteos, eikä sitten sillä kuvarajauksella. Mutta katsotaan nyt jotain muuta kuvahakua. Ja nyt kun mä oon käyttänyt tätä pikahakua, niin mennään vähän katsomaan tarkennettua hakua seuraavaksi. Tehdään täältä joku kuvahaku. Eli tää on myös varmaan aika tutun näköinen hakuliittymä, eli meillä on hakulausekenttiä, kohdistuskenttiä, sitten tuossa on tuo boolean operaattori. Kuten huomaatte, se boole koskee näitä kaikkia hakusanoja. Jos tarvitsee käyttää 2 boolean-operaattoria samassa hakulausessa, niin lisätään siihen hakuryhmä ja valitaan sitten se ryhmän välille joko AND tai OR. Eli sitten laitetaan tähän 2 hakusanaa, ne on vaikka ORia ja sitten ANDilla joku. Eli joko tämä tai tämä ja sitten tämä marsut tai hamsterit ja ruokinta vaikka, niin sillä se menee sitten se hakulause. Sitten tässä on näitä rajauksia, kieli, aineistotyyppi ja sitten tämä vuosirajaus on tuossa noin. Tuossa nyt näkee vähän sekaisin, kun mulla on tuo näyttelijäko päällä, se varmaan sekoittaa. Mutta haetaan nyt jostain aiheesta kuvia, haetaan nyt vaikka Iisalmesta. Laitetaan se vaikka aiheeksi, eli asiasanaksi. Ja sitten aineistotyyppi, kuva. Tuossa no. Ja sen kuvan alla on sitten useampi eri tommonen alaryhmä, mutta laitetaan tuohon kaikki. Eli se pitää valokuvat, tiat, piirrokset sisällään. Ja voidaan vielä laittaa, että niitä näkyy 100, mutta laitetaan tuo 50. Tai pistämme noin 20, kun tuo näyttö varmaan menee niin pieneksi. Ja haetaan. Ja siinä meillä on nyt Iisalmi-aiheisia kuvia. Ja tässä Finnassa on tämmöinen mukava ominaisuus, että me voidaan, jos me tehdään kuvahakuja, niin tästä tämä näyttömoodi vaihtaa. Eli tässä on tämä nyt tämä niin sanottu kirjasto, tämmöinen tiedot ja kuvat näkymä, mutta me voidaan laittaa tämmöinen kuvagalleria näkymä myös tähän päälle, jolla me sitten saadaan ne kuvat vähän isompana tähän näytölle. Missä kuitenkin on tämmöinen leijuke, sitten saadaan vähän sitten sitä informaatiota. Jotain tuosta valmistusvuosirajaus pois, se on tässä vähän turha. Ja laitetaan toi väärän kuvan näköjään päälle, että se on ihan toi iso ylätason kuva rajaus. Ja siellä on 376. Järjestetään ne niin vaikka, että vanhimmat on ensin. Ja siellä on joku tämmöinen rauta, mikä toi on 2-teräinen kivikirves ensimmäisiä. Sitten on piirustuksia, jos me ei niitä haluta, niin voidaan sitten tietenkin ottaa se pois. Ja kuvia kun käytetään, näissä faseteissa on sitten tämä käyttötapa kautta lisenssirajaus tärkeä. Mutta se nyt tässä nyt on vähän kökköä, koska tässä on tämä luvanvarainen käyttö kautta ei tiedossa, niin luulen, että näissä suurimmassa osassa on semmoinen tilanne, että se ei ole tiedossa. Eli niitä periaatteessa voisi käyttää, mutta sitten tuossa tietoessa ei ole sitä tietoa. Mutta sitten jos aletaan pelata varman päälle, niin tämä muutoksia tekemättä ei kaupallinen näyttää olevan tuossa se, joka sitten takaa sen, että voitaisiin vaikka käyttää näitä siellä verkkokirjastossa kuvituksena. Mutta nyt tuossa tuli joku, mennään tuohon ihan alkuun, koska tämä näyttää pikkusen erilaiselta, kun mä olisin ihan tuosta noin.
Noin, nyt se näyttää pikkusen järkevältä. Mulla on joku rajaus sillä päällä, että mä en huomannut, että laittaa vielä tuohon kuva. Noin. Ja sitten laitetaan nyt lisenssejä. Ja nyt niitä on enemmän, eli mulla on joku turha. Eli täällä on sitten noita muokkauksia, jos haluaa tehdä. Omasta mielestäni se, että sitä laitetaan niin areenaa ja kokoa muutetaan, niin se ei ole vielä muokkausta. Mutta jos se laitetaan tuohon vaikka jonkun tekstin, että tervetuloa Iisalmeen tai jotain vastaavaa, tai sitten vaan esimerkiksi Photoshopaa tai sitä muuten, niin se on silloin sitä muokkausta. Mutta otetaan nyt muutoksia tekemättä ei-kaupallinen. Ja näitä on sitten tosiaan mahdollisuus käyttää siellä Areenassa. Ja tuosta on sitten laittaisi niitä vähän enemmän tuohon, kun niitä on 20, niin ottaa toi 50. Ja täällä on nyt Haapajärven näynyt sitten taas, että miten nämä liittyy Iisalmeen, ne on luetteloitu. Siinä onkin Iisalmen rautatieasema. Siitä on useampi kuva. Sitten tuossa muuten on tämä ominaisuus, jonka huomasin vasta äskettäin. Otas hetki, minä tuonne ihan tuohon tarkkoihin tietoihin. Oliko se nyt tässä näin sitten? Se ei nimittäin ollut, vaikka se näytti siltä, mutta haetaanpa joku toinen. Eli se on tavallaan kaksi versiota kuvasta, eli on se alkuperäinen skannattu ja se käsitelty. Eli se on vähän ajankohtainen täällä Iisalmessa, kun ollaan tekemässä sitä kotiseutuprojektia, että miten niitä digitoidaan niitä aineistoja, niin sehän on se Kansallisarkiston kautta kirjaston digitointiohjeessa sellainen, että sitä ei oikeastaan saisi muokata millään tavalla, mutta tuossa sanoin, sitten voisi tallentaa niin kaksi versiota, sen alkuperäisen ja sen muokkaamattoman, mutta toisaalta se voi olla sitten tuolla digi.kirjasto.fi ympäristössä vähän liiankin hyvää työtä, että sitä ainakin itse nyt, mitä olen pari kuvaa sinne lisännyt, niin olen kevyesti muokannut niitä sitten. Mutta mennään takaisin tuonne hakutuloksiin. Eli tosiaan täällä on sitten mahdollisuus sen jälkeen vielä, kun on laittanut, tai sanonut sen listan ja laittanut tuon kuvagallerian, niin sitten tehdään niitä rajauksia vaikka aiheen mukaan. Tuossa sitten saa niitä lisää. Otetaan nyt, onko täällä joku semmoinen, mikähän tuolla avajaiset on. Siinä on joku kansansoittaja kahvitilaisuudessa. Ja tuosta voi ladata kuvan, mutta tietenkin että toi kuvalinkki on semmoinen, että sitä kautta pystyy linkittämään sen vaikka sinne verkkokirjastoon, ettei tarvitse ladata sitä enää minnekään. Se toimii sit sillä lailla, kun toimii vaikka ne, kun haetaan sieltä Google-sitesistä ne, jotka sitä käyttää kuvien lataukseen, niin taikka sitten sitä Areenan kansikuvatiedosta haetaan se kuvalinkki, niin tämä toimii ihan samalla lailla. Jeps. Eli kuvahaut toimivat tällä tavalla. Ja jos ei halua pitää galleriaa, niin se on sitten tämä niin sanottu korttinäyttö. Tai tuo luettelo sitten käytettävissä myös. Mutta tässä vielä joku toinen. Otetaan vaikka aulanko. Sitten kuvia. Noin. Ja sitten otetaan ne vanhimmat vaikka tuosta ensin. Ja laitetaan sitten toi galleria. Ja nyt meillä nähdään, että on vähän liian vanhoja. Tässä on esimerkiksi sitten tämä vuosirajaus. Se toimii vähän eri lailla kuin Areenassa. Eli se on tämmöinen, niin voi manuaalisesti laittaa tai sitten valita sen tuosta alalta. Mutta sen takia, minkä mä otin tähän esimerkin, niin kun katsotaan tätä pylväsnäyttöä tässä alla, niin tästä näkee ihan sitten vuosittain, että miten niitä sitten on saatavilta miltä aikakausilta. Jos siihen laittaa niin vuosirajauksen tuohon, mitä tuossa on 1800
30 väliin, niin silloin se ei tietenkään tule mitään. Eli jos tekee niitä niin aikakausin vuosirajauksia, niin tämä on ihan kätevä näkymä, että katsoo sitten tästä, että sieltä ylipäätään sitä aineistoa löytyy. Ja laitetaan sitten vaikka tuon sitten 960, 970, ja katsotaan miltä se näyttää. No se sitten antoi. No nyt ei kyllä näytä ihan kaikki. Näyttää vanhemmiltakin, mutta osa varmasti on sitten sieltä ajalta. Mutta siis näitä suoritustapoja on paljon, mutta omaa käyttöä, niin kannattaa varmistaa se, että se lisenssi on semmoinen, että me voidaan sitä kuvaa käyttää. Ja tietenkin, jos se nyt on se meidän elintärkeä kuva ja sitten luvanvarainen käyttö, niin ilman muuta voi sitten kysyä, että tuosta sitten saa sen tiedon, että kuka sen tarjoaa ja voi sitten ottaa yhteyttä siinä organisaatioon, että saadaanko me käyttää sitä kuvaa. Että sillä lailla se onnistuu. Tuossakin on toi free access, no reuse, eli voi vapaasti katsella, mutta ei saa millään tavalla käyttää. Mulla se on semmoinen oletuslisenssi, joka laittaa sitten kaikille. Tämä niin varmaan laittaankin kaikille, josta sitten ei ole mitään niin lisenssitietoa minkäänlaista. Koska eihän täällä semmoisia kuvia tietenkään voi olla, mitä ei niin saa katsella. Sitten se, tosiaan se pitää olla se käyttöoikeus ja jatkokäyttö sitten erikseen annettu siinä tietuessa sitten. Onko kysyttävää tästä kuvahausta? Vai mennäänkö eteenpäin? Se on näköjään mennyt jo tunti, vaikka tämä piti mennä vartissa tämä osuus, mutta katsotaan nyt. Sitten seuraavaksi, mitä näytän, niin on nämä asiakas- tai kirjautumisen jälkeen käytössä olevat toiminnot. Eli silloin kun ollaan kirjautunut, niin tänne ylös tulee tämmöinen ukkelinkuva. Ja siitä sitten saa ne omaan tiliin liittyvät toiminnot. Ja niitä kun mä oon nyt suosikkeja tehnyt, niin niitä on sitten tallentunut tänne suosikit väleensä, mutta lähdetään tuosta ihan alusta. Eli täällä on nämä omat tiedot, ja sitten jos olisi se kortti, niin tässä se linkitetään samalla lailla, kun siellä ennen linkitettiin siihen areenatunnukseen se kortti. Eli valitaan se kirjasto, täällä on sitten rutakko, ja sitten tuohon kortin numero ja PIN-koodi. Ja sen jälkeen sitten me voidaan tätä Finnan kautta tehdä niitä asiakaskohtaisia toimintoja, lainojen uusintoja, varauksia. Tuomo, Joo. kun näytit niitä kirjastoja, niin voitaisiinko me mennä nyt tässä varastokirjaston tunnuksella sisälle? Kyllä. Joo, hyvä. Ja mä uusin tuossa, on se uusin kaukolainen, niin mennyt Finnan kautta kyllä. Joo, just joo. Joo. Eli se toimii kyllä. Lainat olisivat täällä, varaukset täällä. Näistä nyt nämä varmaan sitten varastotilaukset, ne olisivat jotain eri, niin kuin noita, joilla semmoista on käytössä. Kaukolainat, en ole varma, onko sitten, varmaan sen näkyyköhän nämä Auroran kaukolainat sitten tuolla erikseen. Ei voi nyt kokeilla, kun on kiinni, mutta oletettavasti. Mutta voi olla, että eivät näy, mutta sitten ehkä se rajapintauudistuksen jälkeen. Se kannattaa sitten katsoa, kun me saadaan sen Aurora taas päälle. Maksut. Näkyy se täällä Finnassa verkkomaksamista. Ei on vielä tällä hetkellä vaan pystyy tekemään Voyager-kirjastojen kautta, mutta siihen uuteen Akselin tekemään rajapintaan tulee sitten mahdollisuus maksaa ne verkkomaksut myös Finnan kautta, jos semmoinen ominaisuus on päällä sillä kirjastolla. Ja sitten jos Iisalmella tosiaan se ominaisuus tulee, että pystyy sen Areenan kautta maksamaan, niin se onnistuu myöskin sitten tämän Finnan kautta. Kortteja voi linkittää useamman, eli omalla tilillä voi olla sitten kaikkien niiden Finna-kirjastojen kortit, joita itsellä on. Ja tässä on sitten nämä suosikkilistat. Ja nämä suosikkilistat, näissä on sellainen kätevä ominaisuus. Ensinnäkin, että nämä on julkisia. Otetaan tätä joku, ottaa sitä vaikka tuo taistelu. Niin. Ja kun se on merkitty julkiseksi, niin voidaan sitten jakaa näitä listoja ihan näin. Eli tästä on niin tavallaan Finna-hakutulossivu. Kirjoilla, tai silloin kun laitetaan sitä Areena-sisältöjä, niin kirjojahan Finnasta ei kannata tuoda sinne Areenaan, koska ne löytyy sieltäkin. Mutta jos sellainen tilanne olisi, että me tehtäisiin jotain vaikka näyttelyuutista,
jostain taidennäyttelystä, tai silloin kun oli siellä Lepikon torpalla tai on se Kekkosnäyttely, niin musta on nyt ihan jatkossa ihan ok, että voisi tehdä niitä verkkonäyttelyitä myöskin Finnan sisällöistä, etenkin sen jälkeen, kun me ollaan avattu se oma aineisto haettavaksi sinne se Finnan kautta. Ja sitten se voisi olla jotain niin vaikka esine, valokuva ynnä muita näyttelyitä siinä etusivulla. Ja sitten myöskin, että näitä voi sitten siihen, jos tekee sen artikkelin, niin laittaa ihan näitä listoja sitten siihen linkiksi. Ja sitten jos niitä tarvitsee RSS-sinä hakea, eli syötteinä, mennään taaksepäin. Missäs mulla on toi sivu? Siinä tuossa, me mennään tätä kautta sitten. Niin se on tossa syötteenä sitten. Ja olin äsken näyttää tuon hakutulossyötteen. Nyt on väärä Finna-sivu. Täällä käytetään se aulanko, koska mulla on se tuolla demottuna. Ja haetaan sitten kuvia. Eli me tehtäisiin nyt semmoinen, vaikka sinne meidän sinne Areenaan semmoinen verkkonäyttely, jossa olisi kuvia nyt vaikka aulangolta, mutta ne voi olla vaikka sitten vaikka Kiuruvedeltä, mistä tahansa. Ja haluttaisiin tää sinne sitten pyörimään sinne etusivun siihen upokkeeseen, niin täällä on tämä RSS-syöte. Tosta noin. Ja tosta kun laitetaan se syötteen linkki ja sitten viedään se tuonne Areenaan, niin se näyttää ihan samalla kuin normaali verkkonäyttely. Eli mä oon tehnyt sinne. Tai mennään tuosta. Se olikin demo, millä mä sivun sen laitoin nyt. Se olikin Finna-sivu, sen niminen. Tossa noin, eli tässä pyörii nyt niin kuvissa aulanko tommonen verkkonäyttely. Ja se vaan, että se kun haetaan, niin se haetaan Finnasta se sisältö sitten. Mutta tosiaan siinä vaiheessa, kun se Rutakon aineisto siellä Finnassa, niin mun mielestä tätä kannattaa ehdottomasti hyödyntää siellä meidän omassakin Areenassa, koska täällä on niin paljon semmoista aineistoa, mitä meiltä ei löydy, mutta joka sitten kiinnostaa asiakkaita ja tavallaan rikastuttaa sitä meidän omaa näyttelymahdollisuutta, että siitä omasta mielestäni ihan ok, että sitten voi tehdä Finna-aineistostakin näyttelyä. Ja sitten jos tarvitsee silloin, että ei ole mahdollista laittaa sen RSS-syötteeseen, niin sitten tekee tämmöisen listan, suosikkilistan, eli lisää niitä tuloksia sinne suosikkeihin, ja sitten menee tänne omaan tiliin, valitsee sen suosikkilistan, joko tämän aulankon, ja laittaa sen julkiseksi ja tuon linkin, ja sitten se voi linkittää siihen artikkeliin. Sillä lailla sitten asiakkaat saa näkymiä esimerkiksi tämän kuvaluettelon, että tähän tapahtumaan liittyviä kuvia Finnasta. Se on sitten semmoinen, joka tukee sitä kirjaston tapahtumaa tai siinä lähettyvillä olevaa jotain kulttuuritapahtumaa. Jos vaikka joku museo pitää jonkun näyttelyn siinä omassa kylässä kaupungissa ja haluaa kirjastot sitä jollakin tavalla juhlistaa, niin se voi sitten tätä Finnasta hakea näitä sisältöjä siihen omaan näyttelyyn ja artikkeliin tai millä tavalla se nyt haluaa siellä esittää. Eli tosiaan tämä on tosi hyvä kuva- ja materiaalipankki siihen meidän oman verkkokirjastotyön tueksi. Mutta sitten teostietoja en ainakaan toistaiseksi itse linkittää. Siellä on ihan sellainen poikkeustapaus, että sitä ei meiltä löydy ja se on jollakin tavalla sitten relevantti. Mutta sitten, että haetaan niitä mieluummin sitten sitä meidän omasta Areenasta, kun tehdään verkkonäyttelyitä, aineistovinkkejä ja muita. Että sitten se linkki vie sinne eikä Finnaa. Enkä usko, että kukaan nyt sitä on jotenkin muuten ajatellutkaan, mutta että niin kauan kun me Areenasta maksetaan ja sitä on käytössä, niin se on tavallaan se ykkösjärjestelmä, mutta sitä Areenan sisältöä voidaan sitten rikastuttaa sillä aineistolla, mitä täällä Finnassa on. Koska täällä on paljon, niin kuin ajattelin yleensä on ollut, että täällä on paljon sellaista aineistoa, jotka kiinnostaa meidän asiakkaita, ja sitten me voidaan sitten sen oman verkkokirjaston kautta niin tuoda heille näkyville. Ja sitten kuitenkin, että meidän aineistot täällä Finnassa on, niin me ei ohjata sitä sitten minnekään semmoiseen niin tavallaan ihan täysin ulkopuoliseen palveluun, että se tavallaan niistä on kuitenkin semmoista molemminpuolista liikennettä sitten suuntaan tai toiseen, joka palvelee sitten niin meitä ja sitten myöskin sitten Kansalliskirjaston tavoitetta, että tämä Finna niin olisi sitten se semmoinen kansallinen digitaalinen kirjasto, jonka alta sitten löytyy kaikkien arkistojen, kirjastojen ja museoiden aineistot. Onko tässä vaiheessa kysyttävää?
Olen varmaan unohtanut jotain, mutta aikaa on mennyt niin paljon, että meidän pitää jatkaa eteenpäin. Katsotaan nyt vielä nämä läpi täältä. Niin tosiaan hakuohje. Se löytyi tästä ohjelinkistä ja se vie tänne hakuohjesivulle, käyttäjäsivulle. Ja täällä on nämä rajaus ynnä muut optiot tarkennetussa haussa, miten se toimii. Eli 1 boolean operaattori per hakuryhmä ja sitten jos tarvitsee toista, niin laittaa sivuun ja hakuryhmän. Kirjautumista suosikeista noista sitten kun on käytössä. Ja sitten täällä on näitä tuohon perushakuun liitettäviä komentotulkkityylisiä ominaisuuksia. Näitä nyt harvemmin käyttää, mutta niitä on siinä kuitenkin olemassa. Eli korvausmerkki, se on hyvä tietää, ja on tuo kysymysmerkki ja katkaisumerkki on hyvä tietää, ja se on tähti. Ja ne on varmaan ne tärkeimmät. Että, ja sekin niissä arkistohauissa, jos ei tiedä sitä arkiston muodosta ja sitten kun sitä alkua, niin kannattaa käyttää sitä katkaisua, koska saattaa olla sitten vähän toisessa muodossa, kun on kuvitellut. Niin se löytyy yleensä sitten helpommin, kun katkaisee sen alusta sen hakusanan. En tiedä, mitä toi summia haku, sekin voisi siinä tilanteessa toimia, mutta kyllä enemmän katkaisua käyttää siinä. Ja nämä hakutoiminnot ylipäätään tässä Finnassa on sillä lailla, että niitä kehitetään koko ajan. Esimerkiksi nämä automaattitaudinnukseen liittyvät toiminnat on sillä lailla kovasti muuttuneet ja tulevat varmasti muuttumaan. Jossain vaiheessa se vähän niin muuttuu enemmän semmoiseksi herkemmäksi kuin toi Areena, että tämä vaatii tosiaan sitä, että sä kirjoitat sen ihan loppuun saakka. Areenassa riittäisi, jos mennään johonkin päällä olevaan Areenaan, vaikka Piki, niin mä saan sen oikean hakukohdistuksen paljon vähemmällä. Varmaan toi jo tossa se on, eli mun pitää kirjoittaa tuohon Oneir siihen asti, niin se on tuolla tarjolla sitten minulla, että Finnassa mun piti kirjoittaa siihen Oneiroon niin saakka, että se antaa sen ihan sen tarkan kohdistuksen siihen sitten. Joo. Ja sitten mennään niihin paikallisiin näkymiin, eli mitä eri Finnan näkymiä sitten on tässä tällä hetkellä tuotannossa. Niin tuossa on toi mikä on Finna-linkki, niin ne on koottu tänne alle sitten. Eli tässä on tämä kansallinen, ja sitten yleistä kirjastosta tosiaan ei ole kuin toi Vaski. En osaa sanoa, mikä tulee seuraavaksi. Rutakko ei missään nimessä tule, eli meillä sitten se Areenan korvaaminen menee kyllä hamaan tulevaisuuteen. Että se ei ole niin ensi vuodenkaan asia. Mutta en sitten ole saanut sanoa, tai siis olen melko varma, että jossain vaiheessa sitten ainakin vakavasti pohditaan sitä, koska Finnahan on sitten maksuton ja se kehittyy. Tai on ihan kehittymästä lähes yhtä hyväksi ympäristöksi kuin toi Areena. Mutta tosiaan, että siihen nyt ei kannata sillä lailla olla huolissa, että tämä nyt muuttuu tämä meidän Areena tästä nyt Finnaksi yhdessä yössä, vaan seurataan mitä muut tekee ja sitä mukaan sitten reagoidaan. Että toi on nyt se ykkösprioriteetti, että saadaan ne sinne kansalliseen näkymään haettavaksi ne meidän aineistot. Sitten näitä paikallisia näkymiä, näitä on sitten näillä eri organisaatioilla omansa. Kaikilla ei ole, mutta esimerkiksi nämä AMK-yliopistokirjastot ovat aika monet sellaisen tehneet. Ja otetaan nyt tuosta taas sellainen, mikä itselleni on ainakin etäisesti tuttu, eli toi Hämeen ammattikorkeakoulu, joka siis on niiden nyt se asiakasliittymä. Eli silloin kun minä olin siellä hommissa, niin silloin vielä käytettiin sitä Vanaikattia, eli sitä Vowagerin omaa opakkia, mutta ne on nyt sitten sen vaihtaneet tähän Finna paikalliseen näkymään. Ja tämä paikallinen näkymä tarkoittaa siis sitä, että kun me tehdään niitä hakuja, niin ne on sitten rajattu siihen organisaation omaan aineistoon. Eli se vastaa nyt tavallaan sitä tilannetta, että laitetaan tuolla kansallisessa näkymässä se organisaation rajaus päälle, mutta koska tässä nyt on sitten näitä muita toimintoja, niin monet organisaatiot ovat sitten päättäneet tehdä sitä omaa näkymää. Ja silloin tämä tarkoittaa sitä, että tänne on sitten tehty sitä
kautta vinkkaustyylisiä toimintoja. Ja sitten on tietenkin nämä hakutoiminnot ja sitten täällä on niitä yhteystietoja ynnä muita. Tää nyt ei ole, katsotaan varmaan täältä ne löytyy. Eli tänne voi tehdä näitä sisältösivuja. Paitsi että tämä nyt ei pysy Finnassa, vaan se hyppää tonne. Tuo on vähän huono, mennään tonne Vaskiin sitten. Se hyppää tonne ulos. Eli tämä on tämä Vaski, joka siis on ainut tuotannossa oleva yleisten kirjastojen paikallinen Finna-näkymä. Ja täällä on tehty Finnaan tämä on Kökkö UPOKE-systeemi, mutta nämä on lähiaikoina saamassa tähän parannusta, kun tuohon Finnaankin on nyt tullut se kirjastohakemistointegraatio, jota Axial meille tarjoaa Arenaan, niin se on täällä myöskin tänä Finnassa ja se näyttää täältä. Tämä on nyt sieltä testipalvelimelta. Tässä on se etu, että tämä on tietenkin maksuton, eli Finna-kirjastot saatavat tämän maksuttomasti käyttöön Axialla. Se oli se muutama satainen, joka tämä maksaa. Mutta silloin tässä on sitten se, ensinnäkin tämä on selkeä ja sitten että se tieto tarvitsee tallentaa vain yhteen paikkaan, eli sinne kirjastohakemistoon ja sitten se päivittyy tänne Finnan yhteystietosivulle. Missä on Vaski Finna tuolla noin? Eli katsotaan nyt vähän sitten mitä tänne saa tänne paikalliseen näkymään. Eli tänne saa näitä syötteitä. Niitä saa tämmöisinä uutislistauksina. Niitä saa tämmöisinä karuselleinä. Ja tässä nyt on menty aika lailla metsään, että ei 3 kuvakarusellia voi laittaa näin vierekkäin, eikä oikeastaan sivulle voi laittaa kuin yhden. Se muuten se näyttää aika kököltä. Mutta ne ei ole tällä ymmärtäneet, että näitä voisi siirtää sitten näihin tavallaan tämmöisiin uutislistoihin. Ja sitten tänne saa tehtyä näitä sisältösivuja, niin kuin mä näytin äsken, tuossa oli toi kirjastot. Mutta sitten täällä on ihan tämmöinen ohjesivu, niin kuin meillä on Areenassa näitä sivuja. Ja näitä pystyy tekemään tänne Finnaan suht joustavasti. Ja tosiaan siinä on se rajoite, että sitä julkaisujärjestelmää tässä ei ole. Eli staattinen sisältö kautta sitten se dynaaminen sisältö pitää sitten jollakin muulla tavalla tuoda tänne. Tai siis voidaan tuoda tuostaan toista julkaisujärjestelmää tai sitten koodata siellä Finnan hallintaliittymässä. Mutta se ei ole ihan niin joustavaa kuin tuossa Areenassa. Mutta toisaalta se on paljon helpompaa. Eli jos ajattelee ihan sisällön tänne Finnaan, niin se on jopa huomattavan paljon helpompaa kuin on siellä Areena-puolella. Eli jos käyttää vaikka WordPressia siinä julkaisujärjestelmällä, niin siinä selviää huomattavasti vähemmällä kuin tuossa Areenassa. Ainut tietenkin, että jokaiselle syötteelle pitää olla sitten oma tavallaan semmoinen WordPress-virta, josta ne haetaan sitten, vaikka uutisille pitäisi olla oma vinkkeille oma ja niin edelleen. Eli ei voi tehdä niin kuin Areenassa, että laittaa niitä tunnistetietoja, tunnisteita, asiasanoja, joiden perusteella sitten niitä sinne artikkelistoille sijoitetaan. Ja Finnassa on kehitystä tapahtunut nimenomaan tässä ulkoisten sisältöjen tuomisessa, ja sillä on ihan iloisesti katsonut, että se nimenomaan tänne yleisten kirjastojen tarpeen ajatellen mennyt se kehitys eteenpäin. Eli tänne on tullut sellainen samallaan mahdollisuus, että kun tuodaan näitä syötteitä ja avataan niitä uutisia, niin enää ei tarvitse hypätä sitä Finnasta mihinkään ulkopuoliseen julkaisujärjestelmään. Eli aikaisemmin tilanne oli se, että jos avattiin tästä vaikka uutinen, niin sitten se meni vaikka sinne Vaski-kirjastoon johonkin blogiin tai sitten siihen kaupungin verkkosivulle, josta se syöte oli haettu. Mutta nyt ne pystytään näyttämään ne uutiset kokonaan täällä Finnassa. Siihen on 2 tapaa. Eli tämä näin, eli tämä niin sanottu sisältösivu. Eli tämä toimii aika lailla samalla lailla kuin on tuossa Areenassa se detailisivu. Eli me saadaan täältä syötteestä parametrit, jotka me välitetään tänne tämmöiselle kuin feed content-sivulle. Ja se niiden parametrien perusteella sitten hakee siitä syötteestä sen artikkelin
se näkyy siinä sitten siinä sivulla. Eli jokainen tämmöinen, tai ei tarvitse ollakaan yksi tämmöinen feed content-sivu, ja jokainen syötteen uutiselementti voidaan sitten näyttää sillä sivulla. Aivan niin kuin on Areenassakin, että meillä on se detail-sivu, ja sillä sitten näytetään kaikki niiden artikkeleiden sisällöt. Sitten toinen näkymä on tämä niin sanottu sitä modaalinäkymäksi, eli tämmöinen leijuketyyppinen, ja se saadaan sitten aukeamaan tähän samalle sivulle. Ja siinä sitten on se tavallaan se syötteen sisältämän uutisen sisältö. Tästä on sellaisia pieniä teknisiä vaatimuksia kautta säätöjä, joihin en kuitenkaan nyt mene, mutta sillä lailla tässä pystyy kuitenkin tämän julkaisujärjestelmien tietoa näyttämään ihan samalla lailla kuin tuossa Areenassa. Ja sitten on tämä karuselli, eli jos tehtäisiin niitä verkkonäyttelyitä, mitä meillä nyt on siellä Areenassa, niin todennäköisesti olisi tämmöinen karusellityyppinen, tämä on paljon paremman näköinen. Ja tämä siis hakee vaikka sen haun, kun laitettu se tiedonhaku niin kuin nytkin, että se syöttee, mutta näitä syötteitä voi sitten myöskin tehdä itse, muokata sillä lailla, että sulla on semmoisia itse säädettyjä elementtejä, että se tekee sitä paljon monipuolisemmaa, että siellä voi olla sitten useampi eri haku tuossa samassa syötteessä. Ettei niin, että sillä lailla, että vaikka tekisi jostain teemasta näyttelyn, niin sitten siinä on sitten sitä varaa, että ei tarvitse sellaista yhtä hakulausetta tehdä. Siinä voisi olla sitten vaikka yksi hakulause, siinä voisi olla joku uutinen, siinä voisi olla sitten vaikka joku kuvahaku sitten sitä jostain muista aineistosta, jonkun vaikka noiden museoiden kuva-aineistosta. Eli sillä lailla pystyisi tekemään paljon monipuolisempia verkkonäyttelyitä kuin tällä hetkellä. Mutta se nyt ei ole ajankohtaista niin kauan, kun meillä sitten on pelkästään se aineisto siellä kansallisessa näkymässä. Ja sitten tietenkin, että se haku toimii aika lailla. Mutta kun katsotaan vähän tätä näkymää, niin huomataan esimerkiksi tuossa kansallisessa näkymässä, kun oli tämä alasvetorajausvalikko, niin Vaskissa ne on ottanut sen pois. Ja itse asiassa melkeinpä jokainen paikallinen näkymä on sitä luopunut, koska se saadaan ihan tästä samalla tästä automaattitäydennyksestä. Eli se vastaa ihan tässä on otsikkotekijäaihe. Se tavallaan on sitten turhaa tuossa. Ja täällä on sitten omat fasettinsa, eli täällä nyt fasetti on tuolla oikeassa reunassa, ja sitten niitä on ehkä vähän erilaisia, mitä sitten on tuolla kansallisessa näkymässä. Eli nämä tosiaan pystyy itse sitten valitsemaan, mutta muuten täällä on sitten esimerkiksi nämä kuvagalleriatoiminnot tykkää tästä esitystavasta enemmän, ja sitten nämä hakutuloksen järjestelyt, eli sillä on se perusympäristöpohja on sama, mutta siinä on jonkun verran sitä kustomointimahdollisuutta, niin kuin on tietenkin tuossa Areenassakin. Ja saatavuusnäyttö sitten näyttää täältä. Ja täältä voidaan sitten tietenkin toi kieli valita. Kysyykö joku jotain? Joku laittoi mikin päälle. Niin. Minä laitoin, kun Joo. ruutu oli pimeä, ei ole mitään kysyttävää. Joo. Ei mitään. Joo, selvä. Eli tämmöinen. Tämä nyt siis täytyy sanoa, että ei ole mikään, odotin paljon enemmän, kun ne sanoi, että ne päivittää, tai siis Finna Vaskilla päivittää siihen VU Find 2 liittymään ja niihin toimintoihin, mitä saa, niin tämä näyttää aika lailla samalta kuin se oli se edellinen versio, että niin kuin pohjana, mutta ehkä nyt jossain vaiheessa saa tästä niin vähän tyylikkämään, kun tämä nyt ei kovin hyvää mainostaa on niin verkkosivuna. Että on aika kökön näköinen. Ja sitten vielä, että täällä on esimerkiksi nämä vanhat iframe-upokkeet tässä. Tämä on kuitenkin aika tärkeää yhteystietosivukin, että ei toimi mielestäni hyvin. Mutta hakuna, niin semmoisen huomasin
laitoin Kansalliskirjastolle kyselyä, en ole sanonut vastausta, mutta tässä haussa on jotain häikkää, kun mä teen tällaisen. Hain tuota Taisteluni-sarjan kirjoja. Ja teen sitten tuon tekijähaun. Ja laitan vielä uusimmat ensin. Niin täällä puuttuu ne Taisteluni kirjat 5 ja 6, niitä nimenomaan ne suomenkieliset versiot. Sitten kun mä haen ihan täsmälleen, siinä ne on, niin kuin pitääkin. Ja sitten mä teen tuosta ton tekijähaun, ihan tuosta hakutulosnäytöstä, niin ne kaas katosi. Että en tuossa varmaan joku luettelo niitäkin, niin kyllä mä sen verran kiinnostin, niin mä laitoin sinne Finnapostiin kyselyyn, mutta sieltä ei vielä mitään vastausta tullut, mutta joku häikkä siinä on. Että tämä nyt ei ihan täydellinen, että se joko johtuu noiden kirjojen luetteloinnista tai tässä Finnan poiminnassa on. Todennäköisesti se on siinä luetteloinnissa. Mutta ihmeettiin, että sitä on huomannut, koska noin 2 on aika suosittua kirjaa, niitä on varmasti haettu tekijöille, eikä sitten kukaan ole ihmetellyt, että miksi ei niitä tuohon hakutulosten joukkoon. Mutta toi vaan pisti silmään, kun kokeilin noita. Ja tää on niissä kansallisissa tuossa Vaskin näkymässä kanssa. Mutta muuten tässä on tosiaan tämä fasetointi ja esimerkiksi toi kaunotieto, mistä siinä Areenassa varmaan on eniten hyötyä. Uutuushaku. Sitten tämä vuosirajaus, asiasanat, kieli, alkuteoksen kielinäköjä. Ja tuossa on sitten toi varsinainen käännöstekstin kieli tai käännetyn tekstin kieli. Tuossa on toi e-aineistus, sitä nyt ei näköjään ole, mutta katsotaan tuosta vielä tuossa kansallista näkemässä toi. Laitetaan nyt vaikka se Iisalmi. Mä unohdin tonkin näyttää, mutta se tulee nyt tässä saman tien. Tuo yksi fasetti. Haetaan vaikka asiakirjoja tällä kertaa. Ja laitetaan toi tiedot ja kuvat. Tuossa on tommoinen kuin verkossa saatavilla, eli nämä on sitten niitä koko tekstejä. Jos niistä on kiinnostunut, niin laittaa tuosta sen rajauksen. Tuossa nyt on näitä arkistolaitoksen digitoituja arkistoyksiköitä. Eli toi ihan kätö kanssa, jos on tarvetta asiakkaalla saada, tai mahdollisuus asiakkaalle antaa sitten se tieto ihan saman tien ihan koko tekstinä, niin voit tsekata sitten, että mitä löytyy, kun laittaa verkossa saatavilla täpän tuohon päälle. Ja tuolla se nyt on ei-aineista, noita nyt ei ole mitään. Näitä ei taidakaan e-kirjoina ollakaan. Sen nyt muistankin. Jeps. Eli tämä nyt oli se Vaskin Finna näkymä. Katsotaan nyt vielä joku museo, miltä ne näyttää. Sillä joku virhe tuli. Se on vaikka toi Helsingin kaupungin museo. Eli se on tämän näköinen. Eli nämä on suurin piirtein samanlaisilla pohjalla tehtyjä ja sitten näitä toimintoja on sinne laitettu, mitä onkaan. Ja täälläkään nyt ei niitä sisältösivuja nyt ole oikeastaan mitään. No, me vielä toimii selailuhaku, mutta ei mennä siihen. Mutta sitten tietenkin, että tätä nyt visuaalisesti on jonkun verran saa aina sitten näiden syötteiden avulla tähän. Että joo. Sitten mennään nyt vielä tuohon Rutakon siihen paikalliseen näkymään. Suljetaan näitä tähän lopuksi. Tuomo, ootteko te markkinoinut asiakkaille tätä Finnaa? Ei toistaiseksi muuta kuin ihan siinä asiakaspalvelutilanteessa, jos nyt on niitä sukututkijoita ja muita. Niille olen, mutta sillä lailla en ole aktiivisesti tiedottanut. Siellä on linkki siellä Areena etusivulla. Aivan, joo. Se nyt ihan väärin muista, se on edelleenkin siellä. Tossa noin. Että semmoisessa niin erikoistapauksessa sitä on maininnut, mutta silloin aina, mihin mä itse tästä käytän, ne ensinnäkin ne sukututkijat, mutta sitten jos tulee vähän semmoinen epämääräinen kysymys, että onko
miten tiedän, että meidän aineistosta ei missään nimessä löydy, niin sitten voin ainakin, että haluan nyt näyttää, että ei tässä ihan epätoivoisia olla, että ainakin jotain pystyy tekemään, niin sitten mennäänpä tänne Finnaan ja katsotaan, että joku jotain löytyy. Jos ei sitä nyt löydy, niin yleensä sitten kuitenkaan se on niin ihastunut, että löytyy kaikkea muuta, että se voi näyttää sillä lailla, se unohtaa sen, mitä se on etsimässä. Hyvä pointti. Joo, niin sillä lailla voi ainakin sekoittaa sinne asiakkaissa, lähtee tyytyväisemmänä kuitenkin sanoa, että ei meillä tämmöistä, ei tiedetä mistään mitään. Mutta sanon, että täällä Finnassahan voi olla, mutta siis jos ei tätä löydy, niin sitten sanoa, että tätä löytyy ainakin tätä näin ja tätä näin. Se on aika lähellä sitä kuitenkin. Niin. Sieltä kuitenkin niin monipuolisesti löytää kaikkea. Et sillä lailla siinä voi sitten saada asiakkaan tyytyväisemmäksi kuin sillä, että sanoo, että nyt ei meillä tätä ole eikä tiedä mistään mitään. Joo. Mutta sitten tämä hallintaliittymä, eli tämä on nyt sitten se oman Finna-sivuston ylläpito. Ja mistä vaiheessa se Rutakon testisivu tai miltä se nyt näyttää, niin sinne on tehty tämän näköinen sivu. Tervo ja Vesanto nyt vielä eivät pääse tai pysty hakemaan, mutta sitten kun ne on avattu sitten ensi tiistaina, se tietokanta, niiden pitäisi olla sitten haettavissa tämän kautta. En tiedä, ovatko ne toimipisteet, mutta en ne kyllä tässäkään taida olla. Tai itse asiassa ovatkin, mutta miten ne on sitten ne fasetit, niin ne ei taida toimia vieläkään, mutta tai näkyy oikein. Mutta. Eli tähän nyt on tehty sillä lailla, että laitettu, esimerkiksi haettu tuolta Areenasta toi banneri, se toimii vähän samalla lailla, että se vaihtuu edelleen, mutta sen huomasin, vai onko se nyt näin kuvio? On. Sen huomasin, että kun siinä oli semmoinen oma CSS-leijuke, se semmoinen teksti, niin se ei tässä toiminut kovin hyvin, se sekoittaa sivua, niin se piti ottaa pois. Et aika varoen sitä omaa koodia tänne laittaisin, koska sitten se saattaa sotkea. Se sotki nimenomaan sen skaalausta. Tämä Finnahan skaalautuu aika hyvin mobiilinäyttöille paljon paremmin kuin Areena, joka ei käyttänyt skaalausta ollenkaan. Eli se menee ihan tällaiseen mobiilikokoonkin kevyesti. Mutta sitten kun sinne sitä omaa CSS oli laittanut, niin sitten se ei enää mennytkään niin tyylikkäästi. Mutta tämä näyttää toimia. Sitten tässä on haettu tämmöisiä uutisvirtoja 2 kappaletta. Ne ei tietenkään meidän mistään omasta järjestelmästä, mutta tässä on tämä Kansalliskirjaston blogi, jossa sitten on laitettu tähän modaalinäyttöön. Ja sitten tässä on tämä, mikä tämä oli tämä Vaskin, tämä musiikkiblogi, en muista nyt sen nimeä. Niin ne on tavallaan, että miltä se näyttää, jos tässä on niin meidän omista julkaisujärjestelmistä uutisia. Tuosta voisi olla uutisia, tuosta voisi olla vinkkejä. Sitten ne näkyisi täältä näin. Sitten kokeiltiin, että toimiko nämä kuvakkeet, ne toimii. Niitäkin voisi sitten käyttää täällä. Ja sitten tuossa on tehty verkkonäyttely sitten Finnasta apua kuvan käsittelyyn. Se on onkohan joku muuttanut vai miksi se on ihan toisenlaisia kirjoja? Onko joku käynyt muuttamassa tätä? Vai johtuuko se siitä, että eikö se johtuu varmaan siitä, että toi meidän tietokanta on nyt alhaalla, niin se ei saa niitä tietoja sieltä, että se varmaan sitten jotain muuta. Sitten kokeilin tätä, mutta tämä on ihan turha, koska Finnaahan tulee se kirjastohakemistointegraatio. Niin se voidaan korvata sitä, ja sitten nämä linkit on sijoitettu. Ja niissäkin on käytetty tätä leijuketoimintassa Finnassa. Sillä lailla kokeilin, että sain tämän mahdollisimman areenamaiseksi tämän etusivun, niin kyllä sen sillä lailla onnistuu. Että tässä suurin piirtein samat toiminnalliset siinä etusivulle kuin nykyisen Areena etusivulle. Ja karu tosiasia on se, että 99% asiakkaista, kun käyttää meidän Areenaa, niin katsoo etusivuja ja tekee tiedonhakuja, mutta niitä sisältösivuja harvemmat käy sitten katsomassa. Eli siinä mielessä se, että jouduttaisiin pudottamaan, niin se ei ole minkäänlainen, ainakaan itselläni semmoinen kynnyskysymys. Itse en ole enää investoinut pitkään aikaa millään tavalla, kun niiden käyttö on kuitenkin vähäistä. Että se etusivu on Areenassa se kaikki tärkeä ja sitten tiedonhaku. Ja tietenkin siitä, että me saadaan sinne etusivuille nimenomaan sinne kaikki meidän palvelut sillä selkeästi esille. Mutta en sinne enää hirveästi rakentelisi mitään sinne sisältösivulle. Tietenkin, että se lasten ja nuorten aineistoon tai sivujen yhdistäminen on semmoinen, mikä pitää tehdä. Ja se tavallaan on kuitenkin heidän etusivunsa, niin se on ihan ok. Mutta sitten jos lähdetään sinne miettimään, että mitä vielä voitaisiin tehdä tänne, vaikka jotain näyttelysivuja tai vastaavia, niin se on vähän niin kuin hukkaan heitettyä työtä sitten. Mutta tämä tietenkin on vaan minun oma mielipiteeni. Sitten täällä on
tehty sisältösivuja. Samalla lailla tässä on tämä vanha, kun on Vaskila, niin mä sijoitin tämän RSS, tätä iframe-upokkeen tänne. Se on onneksi ihan turhaa työtä, koska saadaan sitten paremmat työkalut siinä sitten. Sitten täällä on esimerkiksi aikuisille ja lapsille vaikka olisi tämmöiset ihan lyhyet sivut, eli tänne pystyy tekemään sitten näitä sisältösivuja tänne näiden valikoiden alla. Sitten kielikäännökset olen tehnyt englanniksi. Finnassa on kätevämpi, helpompi tehdä niitä kielikäännöksiä kuin tuossa Areenassa. Areenassa me tehtiin semmoinen ehkä vire, että me jätettiin ne kokonaan tekemättä, ja siitä on sellaisia erilaisia teknisiä ongelmia seurannut, kun ihmiset on käyttänyt niitä erikielisillä selaimella. Että siinä oli sinne etusivulle pakko laittaa sitten se lippuvalikko, joka sitten oikeastaan vaikuttaa vaan siihen tavallaan niihin Axiin tekemiin käännöksiä, että meillä itsellä sitä sisältöä ei ole. Mutta tässä Finnassa, kun sitä sisältöä ensinnäkin on vähemmän, niin on helpompi sitten tehdä se, vaikka sitten tuo englanninkielinen versio sitten tästä sivusta kanssa. Se ei ole niin suurityöinen projekti, kun se Areena johtaa nyt irti siitä, että nyt sivuja on sitten vähemmän. Ja sitten jos menisi kirja tuossa sisälle, se nyt ei varmastikaan toimi. Ruvetaanko kirjastot? Kokeillaan nyt vielä. Joo, kun ei ole yhteyttä tuonne meidän sinne Auroraan, niin se ei onnistu. Mutta varmaan voidaan kokeilla hakuja. Laitan ne vaikka sitä Oneironia. Eli tässä on sama tilanne kuin tuossa Areenassa, että sinne saatavuustietoihin ei pääse, mutta jonkun verran toiminnallisuutta voidaan esitellä. Ja tuossa tosiaan nämä on vielä tässä näkymässä nämä toimipisteet tällä numerointitasolla, mutta ne oli jo siellä kansallisen näkymän testipalvelimella oli niin kuin nimetty, niin ne tulee varmaan tännekin sitten, mutta tärkeintä tosiaan, että ne tulee sinne, koska tämä sivusto on ainoastaan testikäyttöön. Laitan vaikka Iisalmi ja aihe. Ja sitten vaikka otettaisiin noita karttoja. Eli tällä tavalla se menee sitten. Tämä on aika lailla semmoinen areenamainen haku. Eli samalla lailla melkein kuin siinä, mitä me ollaan esimerkiksi Kirsin kanssa opetettu noita tiedonhakuja itsekin kaikille, että melkein tällä pikahaulla ja sitten näillä paseteilla. Että toki Finnassa on ehkä johtuen tuosta täydennyksen tiukemmista vaatimuksista, niin suositeltavampaa ainakin vilauttaa tätä tarkennettu hakulomaketta, mutta siinäkin nyt kohtuullisesti pärjää tällä. Tuossa oli muuten yksi toiminnallisuus, oliko se tuossa noin, joka oli kanssa unohtaa esitellä. Eli tässä kun mä sanoin, että Finnassa on helppo tehdä monihakuja, niin mä olen esimerkiksi laittanut tähän tämän varastokirjaston tilanteen tänne toiselle välilehdelle. Eli tämä nyt taas, jos meiltä ei jotain löytyisi, niin asiakas pystyisi tästä sitten saman tien samalta sivulta tsekkaamaan sen, että onko sitä varastokirjastosta. Tämä on siinä mielessä vähän sekoittava, että sitten tietenkin luulisi, että minähän voin tehdä sen aineistopyynnönkin täältä, mutta sehän ei tietenkään onnistu. Että pitäisi olla se kortti sitten, että se onnistuu vain Hirutakon aineistoon. Että se voi olla vähän sellainen, että jos tämä olisi meillä tuotannossa, niin pitäisi miettiä 2 kertaa, että pidetäänkö se tuossa vai ei. Mutta tietenkin siitä voisi laittaa sitten jonkunlaisen, että tuohon perään siitä, että huom vain haku. Ei aineistopyyntöjä. Mutta siinä mielessä itse tykkäisin, että, ja se varmaan sitten helpottaisi asiakkaita, että ne näkisi sitten, jos meillä ei jotain on, niin sitten varastokirjastosta jo löytyy. Niin. Ja tietenkin, että jos tulisi semmoinen yhteinen vaikka Pohjois-Savon Finna näkymä, jos Kuopio semmoisia, kun se organisoi, niin sitten nämä olisi nämä eri kimpat tässä sitten näissä välissä. Mutta kohtaan tämä on tilanne se, että ei ole kuin Kuopio ja Rutakko, niin tämä sitten melkein riittääkin. Just. Joo. Tai sitten on pelkkä Rutakko vaan, että jos sellainen käy, niin Kuopio on sitten semmoinen joku pieni alhaalla tämmöinen pieni linkki, että niin on semmoinen Kuopiokin kirjasto täällä jossain. Mutta, että tosiaan että me pystytään niitä tietokantoja itse vapaasti lisäämään tuohon noin, ne ei ole millään lailla rajattuja sitten. Ainoastaan sitten, jos siellä on niitä käyttörajattuja aineistoja, niin niihin ei ole pääsyä. Tai tietenkin sitten, että ne asiakaskohtaiset toiminnot, jos ei ole korttia, niin ne eivät sitten onnistu sillä asiakkaalta, mutta haku onnistuu kyllä. Joo, eli tämä on nyt tosiaan
mahdollisuus jossain vaiheessa, mutta ei millään lailla nyt tällä hetkellä vielä ajankohtainen. Mutta sillä on hyvä kuitenkin tietää ja sitten, että sitten jonkunlainen käsitys, miten tällä asioita tehdään, pitää olla sitten kuitenkin, että tätä pystyy ylipäätään sitten harkitsemaan tulevaisuudessa, niin sen tekemään näitä hallintaliittymää tähän koulutuksen lopuksi vielä. Ihan semmoisen lyhyen esitykset, mitä siellä voi tehdä ja miten siellä niitä asioita tehdään. Eli hallintaliittymä on IP-suojattu, sinne pitäisi olla avattu kaikilta teillä pääsy silloin, kun niitä tehtiin se Finnas-palvelusopimuksen kansalliskirjaston kanssa, ne kysyi niitä IP-osoitteita, mutta oli varmaan tilanne se, että keitelen jos vielä muuttuneita IP:tä, jos sinne ilmoitettu. Varmaankaan ei ole, mutta te voitte kokeilla sitä, jos te haluatte mennä tuonne hallinto.finnatest.fi, jos ei se aukea, niin silloin, ja haluatte sitä käyttää, ne pitää sitten ilmoittaa sinne. Ja sitten tietenkin Tervo ja Vesanto, olette hoitaneet tuon Finna-palvelusopimuksen, niin olen ymmärtänyt, niin te olette ilmoittanut kanssa sitten ne IP. Halo, niin Sirpa pyyti kertomaan, että Pielavesi ja Keitele. Joo. Niin itsekin muutos ei ole vielä lopullinen, tai siis ei ole vielä lopussa, että se on vähän niin kuin auki. Joo, sitten kun tiedätte ne lopulliset, niin ne voitte pistää vaikka itse se Finnapostin kautta sitten. Okei. Okay. Sitten lähettää Iisalme ja me ilmoitetaan, jos siis haluatte tätä hallintaliittymää kokeilla. Et se ei, silloin, jos ei se ole ajankohtainen, niin sillä ei oikeastaan mitään väliä sitten. Yes. Ympäristöllä. Että pääsette sitten niihin näkymiin ja kirjautumaan sitten niihin asiakasliittymiin kyllä. Joo. Ja hallintaliittymä, tämä on sellainen mukava ympäristö, eli tämä Finna toimii sillä, että tässä on tämä niin sanottu testipalvelu, eli hallinta.finna.te, josta pystyy kokeilemaan kaikkia asioita ilman, että on sitä vaaraa, että söhöllään ja sitten se sotkee sen asiakasliittymään. Kun taas Areenassahan on semmoinen, että sitä tehdään tavallaan sen tuotantoversion päällä, eli jos me jotain sivua muokataan, niin se on, on semmoinen, joka on siellä tuotannossa. Jos me söhlätään jotain, niin saattaa olla, että käy niin kuin minulle sitä Areenan julkaisua edeltävänä iltana, että minä vahingossa deletoin tai tuhosin kaikki kirjastojen yhteistyösivut ja ne tiskissä tekemään parissa tunnissa uudestaan. Kun siellä ei tosiaan sitä versiohallintaa ole, niin sitten se on tavallaan, mikä on kerran kadonnut, se on sitten siellä kadonnut lopullisesti. Finnassakaan ei ole sitä versiohallintaa, mikä on vähän kökköä, mutta tämä testiympäristössä voidaan ensin tehdä joku asia valmiiksi, ja sitten siirtää se sinne vasta tuotantopalveluille, kun ollaan ensin täällä tehty, testattu, kokeiltu ja varmistettu, että kaikki toimii. Ja sitten tietenkin, jos meidän pitää tehdä jotain versiopäivityksiä ja muuta, me tehdään ne täällä sitten aina ensin testipalvelimella. Kokeillaan, että varmasti toimii ja sitten vasta siirretään tänne tuotantoon. Ja täällä hallintaliittymässä on toimintoja, ne tärkeimmät liittyy näihin näkymiin, mutta katsotaan tämä yläpalkkia, eli nämä tilastot. Samalla lailla itse asiassa tämä on jopa parempi kuin se on se Areena-tilanne, koska sillä Areenassa ne tilastot haetaan sieltä Googlen palvelusta, eli sieltä Google Analyticsista. Tässä se on niin sisään rakennettu. Täällä ei mitään käyttöjä ole, mutta tässä sitä nyt edellinen kuukausi, niin siinä varmaan jotain liikennettä. Pientä näkyy. Eli me saadaan tästä näin. Sitten näitä ylläpitäjäkäyttäjiä pystytään lisäämään. Eli tämä on tällä hetkellä Anna-Maria minä. Jos joku haluaa tänne tunnarit, niin ilman muuta saa, koska täällä pystyy tosiaan sillä lailla muiden näkymiä häiritsemättä tekemään ihan mitä vaan. Jos jotain söheltää, sillä ei ole sillä lailla mitään väliä mihinkään. Että se on sitten ok. Tiedostohallintaan mennään siihen kohtaan. Ja sitten on tämä moderointi. Eli niitä kun tulee sinne Finnaan niitä arvosteluita ja muita, niin niitä sitten täällä pystyy moderoimaan. Tämä on vähän sillä hassu tämä moderointi, jos se nyt ylipäätään latautuu, että se on niin koko niin kaikille Finna-organisaatioille yhteen. Eli täällä nähdään sitten näitä muidenkin viestejä. Idea oli semmoinen, että sitten näitä käytäisiin vapaa-ajalla katsomassa ja joku sitten niitä asiattomia poimisi, mutta en kyllä usko siihen, koska täällä ei pysty niin millään lailla niitä omia suodattamaan, niin että me esimerkiksi jotain sitten käytäisiin jotain vaikka Vaskin viestejä täällä moderoimassa, ei tule toimimaan ikinä, että se on vähän kuolleena syntynyt idea, mutta
Mutta jos jollain nyt on ylimääräistä aikaa ja haluaa sitten varmistaa sitä, että nämä Finna-fiistit eivät sisällä asiattomuuksia, niin täällä voi sitten käydä moderoimassa niitä. Ja sitten näitä näkymiä, niin näitä voi tosiaan täällä olla niin paljon kuin haluaa, tai ainakaan itse en tiedä, että siinä on joku lukumääräinen rajaus. Eli tässä on tosiaan tuo Anna-Marin tuo aika sellainen puhdas näkymä, jota itse asiassa on hyvä, koska mun mielestä tuossa vilauttaa aluksi. Ja sitten tuo meidän oma muokattu. Jos meidän pitäisi nyt uusi näkymä lisätä, niin tuosta vaan. Ja silloin annetaan nimikuvaus ja sitten kopioi olemassa olevia. Tämä on onneksi palautunut takaisin. Eli jos me ei haluta testaa alusta asti sitä näkymää, me voidaan sitten kopioida jonkun toisen organisaation pinnan näkymää ja sitten käyttää sitä pohjana sen oman näkymän teossa, mikä onkin kaikkein järkevintä. Ja kirjastot, niillähän on semmoinen suunnitelma, että nyt tämän Vaskipilotin myötä he kehittävät semmoisen tavallaan semmoinen yleisten kirjastojen tarpeisiin räätälöiden Finnan näkymä, joka sitten on maksutta kaikkien Finna-organisaatioiden käytössä. Ja se tarkoittaa sitä, että se olisi tässä vaikka, että kirjasto.fiin yleinen näkymä, kun me tehtäisiin sitä uutta näkymää, kopioitaisiin se ja sitten tehtäisiin sinne vaan ihan niin kuin meidän ihan välttämättömät organisaation, niin ne meille erityiset tiedot ynnä muut muutokset, ja sitten se muu koodi olisi sitten sitä kirjastot.fiin koodia. Eli sillä lailla helppo kopioida, eikä millään lailla rajoitettu niitä. Eli täällä on näitä tosiaan näitä sekä testinäkymiä, että sitten näitä tuotannossa olevia. Täällä on nämä Vaskinkin sitten. Siellä on vaikka mitä demoja, testivaskiin ja muuta. Ne on kaikki tarkasteltavissa, että jos kiinnostaa jo, miten joku on tehnyt sen pystyy tekemään sillä, että kopioi sen näkymän ja sitten käy katsomassa sitä näkymän toteutusta. Eli tämä on sama niin kuin ihan avoimen lähdekoodin, avoimen tiedon, avoimen näkymän periaatteella tehty, tai tämmöisen niin avoimen hallintaliittymän. Tietenkin, että kun tunnarit tänne pitää olla, mutta sitten muilla on pääsy toisten tekemiin ratkaisuihin täällä Finnassa. Että sillä lailla ei voi ajatella, että minäpä teen jonkun hienon, mitä sitten muut eivät pääse näkemään, vaan sitten joku voi käydä katsomassa sen, miten se on tehty ja kopioida sitten. Tuossa nyt tekee uuden näkymän, mä en nyt viitti tehdä, kun tuossa Anna-Marilla antaa ihan tämmöinen blankkonäkymä, niin käydään katsomassa vähän sitä, mitä siellä on sitten siellä näkymässä. Eli tässä on ihan nämä yleiset tiedot, ja se voi laittaa sitten ihan piiloonkin, ettei se näy edes testipalvelimella, mutta siinä ei kauheasti järkeä ole. Ja sitten kun näitä näkymiä on useita, niin vain yksi voi olla sitten se oletusnäkymä, eli se, johon sitten mennään, kun tullaan siihen, tuossa nyt pitää alle. Toi on tuossa toi edessä toi ruudunjako. Eli kun mennään tähän näin, tuo Finna. Tuossa. No, eli tähän, niin tähän rutakko, Finnates kautta rutakko, niin tässä voi olla vain yksi tällä osoitteella sellainen näkymä, joka on siis se oletusnäkymä. Ja ne muut näkymät sitten on sillä omalla erillisellä osoitteellaan, eli siinä mielessä kannattaa olla varovainen, ettei laita sitä omaa testiänsä sitten oletusnäkymäksi. Sitten jos vielä söheltää sen verran, että laittaa sen ensin oletusnäkymäksi ja sitten vielä julkaisee ne muutokset siellä tuotantopalveluilla, niin sitten voi sanoa, että sitten on tehnyt tällaisen katastrofi. Mutta jos nämä kaksi nappia ymmärtää, mitä ne tekee, niin sitten täällä voi kyllä mellastaa mielenmäärin. Eli ei laita sitä omaa testinäkymänsä oletusnäkymäksi, eli edes täällä testipalvelimella, eikä missään nimessä lähde julkaisemaan niitä siellä Kansalliskirjaston tuotantopalvelimella. Eli näihin ei kannata koskea, mutta sitten muuten täällä pystyy niitä muokkaamaan. Ja sitten suuri osa toiminnallisuudesta on tässä ihan tässä, niin tässä graafisessa käyttöliittymässä. Ja Kansalliskirjasto koko ajan pyrkii siihen, että yhä enemmän ja enemmän pystyisi tekemään tässä ihan hiirellä napsuttamalla, mutta sitten osa on vielä semmoisia, että joutuu sitten muokkaamaan tuolla tiedostohallinnan kautta sitten sitä koodia ja asetuksia. Mutta esimerkiksi tämä logonvaihto on todella helppo, että voidaan tuosta sitten valita se oletuslogo. Jos meillä olisi vaikka tuo rutakko-logo, onko täällä jossain tuossa noin, voitaisiin laittaa se tuosta noin. Ja sitten vielä eri kielisivuille voisi laittaa sitten erilaisia logoja. Ja sitten taustakuvaa, sitten hakutuloksiin liittyvää, että mitä on käytössä. Ja sitten
oletuksena toi esitystapa. Fasetit kummalle puolelle hakutulosten kenttiä, mitä on käytössä, sitten tietojen näytön kentät. Eli täällä on tosiaan niitä museoaineiston olevia semmoisia kenttiä, joita meillä ei ole käytössä, esimerkiksi tuo inventaariονumero, eli ne kannattaa ehdottomasti sitten napsia pois. Et niistä ei ole mitään tyhjistä kentistä asiakkaalle hyötyä. Hierarkiatiedot saattaa olla toinen, arvioitu julkaisuaika, laajennetut numerotiedot ja niin edelleen. Eli tästä pystytään sitten sitä samalla lailla, tai oikeastaan jopa joustavammin, kun on sitten siinä Areenassa, niin laittaa sitä hakuliittymää kuntoon. Mutta hyvin samalla lailla toimii. Sitten nämä paikalliset aineistot, eli tästä pystyy sitten laittamaan niitä useampia tietokantoja. Mennään katsomaan tuonne ruutakko-oletusnäkymään, kuinka on tehty. Ja fasetteja ja sitten näitä järjestyksiä pystyy tästä ihan vetämällä vaihtamaan, että mitä fasetteja on käytössä, niitä voidaan tuosta laittaa päälle ja pois. Ja sitten osassa voidaan sitten nimiä, laittaa noita rajauksia, sitten esirajauksia, jos halutaan. Nimeä ei näköjään ei pysty muuttamaan. Paitsi pystyy sitten käännöksestä muuttamaan sitten. Ulkoisia aineistoja meillä ei ole, mutta nämä on tosiaan esimerkiksi niitä EPSKoja ja muita niitä käyttöräytettyjä tietokantoja, joita sitten on noilla korkeakoulukirjastoilla. Ja sitten ne tarvitsee yleensä sen easy proxyn, eli pystyy sitten kotoakin käyttämään niitä, kun kirjautuu sinne Finnaan. Muita asetuksia, käyttöliittymän kieltä, sitten mitä tunnistautumisia on käytössä. Ja meillä kannattaa ottaa kaikki muut paitsi kirjastokortti pois. Ja silloin se olisi tietenkin se ruutakko niin kuin tuolla onkin. Mutta tietenkin, jos halutaan, että meidän Luumäen kunnan kirjaston kortilla kirjautua meidän sivulla, niin tuosta sen voisi laittaa päälle sitten. Ja sitten, että sallitaanko näitä. Ja meillä ei lisenssoitu ainoastaan, että se ellipsirajapinta ei ole vielä tässä Finnassa sellainen, että pystyisi niin kiertäkirjautumisella se hakemaan, joten toi on ihan turhaa. Ja sitten tulee nämä kielikäännökset, mä näytän ne tuosta omalta sivulta, missä niitä on jo käytettykin. Ja tehdäänpä niin, että oikeastaan aivan tuon. Ja sitten tuon. Se on helpompi demoda sillä. Eli täällä on sitten näitä kielikäännöksiä. Eli voidaan tämmöinen tiettyjä tämmöisiä esimääriteltyjä merkkionoja, joita sitten tuolla pystytään tämän kautta muokkaamaan ilman, että tarvitsee mitään osata koodata. Eli tuossa esimerkiksi on vaikka toi Cite Header Slogan, ton niminen elementti, niin se löytyy sitten tuosta noin, ja me voidaan antaa sille sitten se arvo sekä englanniksi että suomeksi, ja sen jälkeen se ilmestyy sinne näytölle, riippuen siitä asiakkaan kielivalinnasta. Niin kuin nyt tässä on tässä tuosta noin. Eli se vaihtuu sitten, kun mä otan tuosta English, niin tämä tiedosto vaihtuu sitten. Tai toi merkkiono vaihtuu sen mukaan, mitä täällä on sitten täällä hallintaliittymässä määritelty niihin kieliasetuksiin. Ja niitä pystyy lisäämään itsekin sitten. Esimerkiksi mä olen laittanut tänne ylös näitä sisältösivujen linkkejä. Kun mä laitan English, niin ne muuttuu sitten sitä mukaan. Ja ne on täällä määritelty sitten täällä lisää uusi käännös ja sitten annetaan vaikka menuaikuiset sen nimeksi. Ja sitten käytetään siellä tiedostohallinnassa sitä nimeä ja se antaa sitten täältä automaattisesti sen käännöksen. Eli erillisiä sivuja. Sitten se hankalin asia tässä on, kun nämä ominaisuudet loppuvat. Eli kaikkia muokkausta ei pystytä tekemään sitten tuossa niin sanotusti graafisen käyttöliittymän alla. Ja mennään taas tuohon Anna-Marin sivulle.
Anteeksi, keskeytä vähän, mutta minun Joo. pitää justiin poistua, niin minäpä annan Joo. nuo hostioikeudet sulle, niin voit lopetella sitten. Joo. Joo. Eli tässä. Eli tämä on nyt tässä tämä sivupohja ja näytätte olevan tämmöisiä epämääräisiä merkkijonoja. Niin nämä on itse asiassa näiden elementtien nimeä, eli jos me muokataan vaikka tätä kohtaa, meidän pitää muokata tuommoista kuin Home2 ton nimistä POHTML-tiedostoa, tai me muokataan ton nimistä tiedostoa. Ja ne sitten löytyy tätä tiedostohallinnan kautta. Eli tässä on sitten ne tavallaan ne tiedostot, jotka pyörittää sitä Finnaa. Ja tässä nyt vaikka tämä on vaikea ja hankala ja kökkö, mutta tässä on yksi semmoinen hyvä innovaatio. Eli tässäkin on se semmoinen oman söhläyksen mahdollisuus tehty minimi, vaikka semmoista versiohallintaa täällä ei ole. Eli se tapahtuu sillä lailla, että meillä on tavallaan tällainen oletusteema, se Kansalliskirjaston tekemä työ. Ja sitten jos me halutaan jotain niin kun ohittaa, niin me sitten kopioidaan tavallaan se elementti, mitä me halutaan muokata, niin tänne custom-hakemistoon. Mutta se alkuperäinen pysyy sitten aina siellä Kansalliskirjaston hakemistossa ihan sellaisenaan kuin se on oletuksena. Eli jos me se tavallaan täällä söhdätään täällä omassa custom-kansiossa, niin me voidaan kopioida sitten se alkuperäinen täältä aina. Taikka sitten ihan sillä, että deletoidaan se meidän ohitus täältä custom-kansiosta ja sitten se palautuu siinä alkutilanteeseen. Eli tosiaan se oletus on se, että se ladataan se täältä, se tiedosto täältä National Templates Search Home kansiosta vaikka näin. Ja sitten jos me halutaan muokata sitä elementtiä, me kopioidaan, tehdään sitten tämmöinen niin kuin custom-kansio ja sitten tehdään sinne vastaava hakemistorakenne ja sitten muokataan siellä sitä tiedostoa. Niin kuin tässä on tehty vaikka näille. Eli tällä tavalla. Ja sitten se ohittaa sen tavallaan sitten sen Kansalliskirjaston tekemän muokkauksen. Se näyttää siltä, kun me halutaan. Mutta mä en nyt tähän mene syvemmälle, koska tämä on nyt tällä vasta ihan turhaa. Mutta että se sivuston muokkaus tässä Finnassa on pikkusen hankalampaa kuin tuossa Arenassa. Eli sillä ei semmoista niin portletteja, jota voidaan hiirillä vedellä ja sitten muokata, vaan ne pitää sitten ihan tällä HTML-koodilla sitten käydä tekemässä ne sivurakenteet. Mutta toisaalta sitten, että se julkaisujärjestelmä ja se sisällöntuotanto, niin se ei vaadi, että missään tapauksessa tänne menee, vaan se onnistuu sitten niillä vaikka sillä WordPressillä, eli jos tehdään uutisia, niin tällä puolella ei tarvitse silloin käydä. Ja sitten myöskin, jos ne yhteistyöt haetaan sitä kirjastohakemistosta niiden rajapinta härpäkkeiden pluginien kautta, niin riittää sitä, että jos aukiolat muuttuvat, käy siellä kirjastohakemisessa muuttamassa niitä, ja ne välittyy tänne Finnan paikallisen näkymään ilman, että tarvitsee mennä sitten tänne hallintaliittymän puolelle. Ainoastaan silloin, jos pitää jotain tällä sivulla näkyviä tämmöisiä elementtejä, lisätä linkkejä, kuvia ynnä muita, tehdä uusia alisivuja, niin silloin pitää mennä sitten tuonne hallintaliittymän puolelle. Mutta koska tämä on paljon yksinkertaisempi sivusto kuin Areena, niin tämän pystyisi tekemään aika niin valmiimmaksi nopeammin, ja sitten se pyörisi ehkä enemmän sillain itsenäisesti, että sitten se sisältö tehdä sieltä niin ulkopuolisissa järjestelmissä. Mutta tosiaan en osaa sanoa, että onko tätä koskaan meillä, mutta jos se nyt tulisi joskus, niin se toimisi nyt tuolla tavalla sitten se sivuston ylläpito. Näin, mutta aika näyttää olevan täynnä, että onko kysyttävää tästä. Että jos jotain nyt pitää muistaa, niin muistakaa nyt siitä, että tuossa asiakaspalvelussa hyödynnette sitä kansallista näkymää, ainakin niille sukututkijoille muistatte mainita sen. Ja sitten jos tosiaan siellä Areenassa tarvitaan kuvia ja sisältöjä, niin kannattaa sitä Finnan kuvapankkia hyödyntää. Sieltä löytyy paljon tällaista paikallista aineistoa. Ja tietenkin sitten niissä tapauksissa, jos tuntuu, että mistään ei löydy oikeastaan mitään siinä asiakkaan kysymykseen, niin Finna on ihan hyvä vaihtoehto sille Googlelle kuitenkin sitten. Täältä nyt semmoista niin muistiorganisaatio luetteloitua järjestettyä aineistoa löytyy paljon helpommin kuin sitä Googlesta sitten. Mutta jos ei, niin kiitän kaikkia osallistumisesta. Ja tämä on nyt ainakin tämän kevään viimeinen velhokoulutus, eli jos sitten jatkuu, niin jatkuvat sitten kesälomien jälkeen.
Kiitoksia. Kiitos.